Hello and welcome to With Miska podcast. And this episode is gonna be in Finnish. So our guest is NIINA LAHTINEN. So I'm gonna start speaking Finnish now. Tervetuloa tähän With Miska podcastiin. Pariin taas. Tänään meillä on vieraana NIINA LAHTINEN. NIINAhan on siis mun tuttuja pidemmältä ajalta, kun me ollaan molemmat improvisaatioryhmä VSOP:ssa, improvisaatioteatteri VSOP:ssa. Ja musta NIINA on ollut aina tosi hyvä noissa jutuissa, mitä se tekee, mutta me ei olla hirmu pitkään niin kuin siis vietit kahdesta aikaa, me ei olla paljon juteltu, niin tämä on itse asiassa meidän tämmöinen pisin keskustelu, mikä meillä on koskaan edes kahdestaan ollut. NIINA on Riihimäellä ja minä olen täällä Los Angelesissa. Täällä on kaikki. Meillä se ehkä uusi uutinen, että meidän Someone Somewhere-elokuva, minkä ohjasi Hannu Aukia ja Jaakko Manninen, niin on nyt Elisa-viihteessä. Eli se löytyy Elisa-viihteestä, se voi vuokrata sieltä. Ja kun se oli elokuvateattereissa noiden syksynä, niin nyt sen pääsee katsomaan sieltä Elisa-viihteestä. Niin se on ehkä nyt tärkeä uutinen. Muutenhan täällä on Los Angelesissa on kaikki niin kuin suunnilleen samalla lailla. Mun mielestä täällä on jotain puistoja ja rantoja nyt avattu, mutta ei mun lähi Runyon Canyon tämmöistä reittiä, mitä mä käyn. Mutta kyllä tuolla kadullakin pystyy reippailemaan. Nyt kuunnellaan NIINA LAHTISESTA. Siis kuunnellaan, mitä me NIINA LAHTISEN kanssa puhellaan. Terve NIINA. Moi Miska. Moi. Niin. Missä sä oot? Mä oon Riihimäellä. Missä sä oot? Mä oon Hollywoodissa, eli Los Angelesissa. Ja onko se kaupungin osa on sitten Hollywood? Hollywood ei taida olla, ei ole oma kaupunki. Eli ihan täällä Hollywoodissa minun pienessä yksiössä. Wow. Ihmeellistä. Kyllä. Kuulostaa hirmu hyvältä, mutta ei täällä kyllä mitään erikoista tapahdu. Mä kävin syksyllä, kävin 1,5 vuotta, eli kohta 2 vuotta sitten syksyllä Losissa ensimmäistä kertaa elämässäni. Ja ei ollut kyllä mitenkään mun mieleen kaupunki. Enimmäkseen siellä istuttiin vaan autossa. Niin. Kaikkialle mentiin autossa, siellä ei pääse kävelemään mihinkään eikä julkisella liikenteellä mihinkään. Ja sitten vaan, ja ruuhkat ihan hirveitä. Mitä te teitte oikein täällä? Mehän oltiin silloin, me viestiteltiin, me ei nähty kuitenkaan silloin. Mulla oli ajatus, että me oltaisiin viestitelty, mutta me ei kun nähty, mutta ei me nähty sitten. Mä olin ystäväni, kollegani Jarkko Tamminen teki sellaisen esityksen Suomessa, tuonne Peacock-teatteriin, joka pohjautui siihen losilaisen Groundlings-improryhmän metodiin. Niin sitten se halusi viedä meidän tekijät katsomaan sitä Groundlingsia, niin me oltiin katsomaan sitä Groundlingsia. Ja sitten me oltiin katsomassa myös MGM-studioita ja pyörittiin siellä ihan muina turisteina. Käytiin katsomassa improa muutenkin, yksi koko illan impromusikaali. Käytiin katsomaan vähän stand-upia ja semmoista. Miltä se vaan, siis kaupungista et tykännyt erityisesti? Kaupungista en erityisesti tykännyt, mutta ne esitykset oli kyllä ihan hyviä ja se oli ihan, siis aivan mieletönhän kokemus on semmoinen päästä sinne MGM-studioille ja sanoa, että tuossa on kuvattu Frendejä, oi mitä tässä on kuvattu niin kuin Gilmore Girlsia, tämä on se Gilmore Girlsin keskusaukio ja mä pääsen nyt istumaan tähän huvimajaan, missä ne istuu siinä sarjassa, niin se on, niin. Oli ihmeellistä. Se on ihmeellinen. Mutta oliko sellainen, että haluaisit se tänne muuttaa? Ei. Ei mulla kyllä koskaan oikein ole semmoista ollutkaan. Enkä mä yleensäkin jotain. Mua jännittää kaikissa vieraispaikoissa hirveästi ja mua jännittää vieraiden ihmisten kanssa hirveästi. Ja jotenkin mulla ei ehkä ole sit niin hirveästi sitä seikkailua luonnetta, mitä mä ajattelisin. Joskus ajattelin, että mulla olisi, mutta ei mulla sitä oikeasti kauheasti olekaan. Niin. Ai niin muuten mä unohdin sanoa, että kiitos kun oot tässä vieraana NIINA. Hei kuule, kiitos. Kiva olla täällä näin sun kanssa. Mulla on sua vähän ikävää aina välillä. No, miksi? No sä oot niin hassu tyyppi ja sun kanssa on kiva improta. Niin sitten nyt ei oikein päästä improomaan kukaan mitään, kun ollaan vaan etänä. Mutta onhan meillä ollut näitä meidän etäimprosessioita, missä säkin oot ollut. Mikä on ollut superkiva, niin. Että me ollaan saatu sut keikoille nyt pitkästä aikaa, koska ollaan tehty ne tällä etänä. Niin, mustakin on ollut ihan mahtavaa, kun mä oon saanut olla yhtä täyspainoisesti mukana kuin kaikki muutkin. Kaikki muutkin. Eikö se ole ihmeellistä? Toiminnassa. On. Mutta mullakin on NIINA ikävä sinua. No kivaa.
Mehän, mun mielestä me ollaan nähty jopa nyt viimeisen vuoden aikana pikkusen useammin kuin yleensä. Sä olit mun mielestä marraskuussa olit siellä meidän kanssa, eiks vaan? Tai joulukuussa. Ihan livenäkin oikein sit, lavalla. Niin. Ja sit me ollaan nähty näissä videosessioissa. Niin, ja nyt me ja viimeisen vuoden aikana me ollaan satuttu myös ihan elävänäkin samoille keikoille Suomeen. Niinkö se voi olla, joo. Joo, erityisen paljon, kun yhdessä vaiheessa me ei satuttu, niin kuin muutaman vuoden ajan me ei satuttu samoille, mutta nyt satuttiin. Niin. Joo. Jos me tuosta Los Angelesista vielä kysyn, niin miltä se kaupungista et tykään, jos studioissa oli jännä, miltä ne esitykset ja muut fiilikset sitten? Miltä se touhu täällä vaikutti? Se Groundlings oli musta hyvä ja musta siinä on hirveän kiinnostava se metodi ja sitten mä haluaisin tehdä sillä metodilla enemmänkin. Mä haluaisin niin kun tehdä impro-työpajan kanssa niin kun improta sketsejä ja sitten kirjoittaa ne ylös ja vakiinnuttaa. Että niillähän on siinä Groundlingsissahan on esityksen muoto on se, että on niin kun kirjoitettuja ensin improttuja ja sitten kirjoittamalla kirjoitettuja sketsejä ja sitten niillä on sketsejä, joissa on aika selkeä sillä rakenne, mutta joka improtaan niin, että pyydetään yleisöstä jotain. Nehän pyytää yleisöltä. Tuossa esityksessä ne pyysi jotain niin kuin ensitreffejä ja tällä tavalla. Ja sitten ne pyysi. Tai itse asiassa ei niissä oikein mikään, ei niissä muuten rakenne olekaan, vaan se rakennehan tuli totta vieköön siitä, että se ihminen kertoi siinä omista ensitreffeistään ja sitten ne pyysi kaikkia yksityiskohtia sieltä ja sitten ne esitti ne. Ja se oli hirveän hauska muoto ja mä haluaisin tehdä sellaista, että hirveän moni muukin haluaisi tehdä sen tyyppistä esitystä Suomessa, mutta sitä ei ole vaan niin kuin päässyt toteutumaan ja sekään ei toteutunut se Jarkko Tammisen esitys sellaisena, koska sitten niitä näyttelijöitä alkoi jännittää se improominen, kun ne ei ollut kauhean kokeneita improoja eikä ne ollut hirveästi treenannut sitä improomista. Niin sitten ne ei halunnut tehdä sitä ja ne nousi kapinaan siellä ja sitten ne ei tehnytkään improa siinä esityksessä. Jotenkin ja sitten siitä tuli sketchy show. Sitten siitä tuli vaan sketchy show ja sitten se nimi oli myöskin Sketsijengi. Noniin, menikö se hyvin? Se oli ihan kiva esitys, mutta mä en tiedä kuinka paljon se, miten sen katsojaluvullisesti meni. Mutta se on se piikokki on muutenkin teatterina, kun sinnehän mahtui niin kuin 1000 ihmistä ja sitten Se, vaikka siellä kävisi 200 per illassa, niin se näyttää vähän vähältä. Se on vähän semmoinen. Meidän pitäisi nyt syksyllä tehdä sinne taas revyy, mutta saa nyt nähdä, miten tämä koronatilanne vaikuttaa. Toimiiko syksyllä teatterit vai ei? Minä sain nyt pienen apurahan Upright Citizens Brigadeille opiskeluun. Että mä pääsen on sinne. Superkiva. No niin, minustakin. Mä pääsen lopulta tekemään ne, onko niitä ne 4 niitä? Tai siis sen peruskoulutuksen pääsen tekemään apuraan turvi. Alkaa nyt siellä kesäkuussa, jos se nyt avautuu. Niin. Onko se siellä Losissa se YCB? Joo, nehän oli siis New Yorkissa ja Losissa on olleet jo vuosia, mutta se New York sulkeutui ne fyysiset paikat nyt joku muutama viikko sitten. Mä näin just tuli semmoinen leffa kuin Don't Think Twice. Onko sä nähnyt se? On. No mitä sitä oikeasti? Oon nähnyt. Musta se oli oikein hyvä. Musta se oli hauskaa, kun testikin impro-ryhmässä itsekin olleena ja siinä oli tosi jotenkin tunnistettavia tyyppejä ja tilanteita ja kohtauksia. Ja sit mä oon nähnyt siis esimerkiksi sen, nyt en mä tiedä sen nimeä, mutta se semmoisen hassun näköisen silmälasipäinen lyhyen miehen, niin mä oon nähnyt sen siis Chris livenä. Chris Gethard. Niin, se silmälasipäinen. Niin. Joo, mä oon nähnyt sen tuolla Nykissä livenä ja se oli ihan sika hyvä silloinkin. Ne on musta sika hyviä improja. Joo, mustakin se oli oikeasti osuva ja aidon tuntunen se leffa. Ehkä ainoa tuommoinen improsta tehty leffa, mikä joo. On aito. Joo. No mutta sä menet UCBille opiskelemaan. Mistä sä sait apurahaa? Mä en saa ehkä sanoa, kun sitä ei ole julkistettu, mutta yhdeltä siis Amerikassa sijaitsevalta säätiöltä. Okei, mahtavaa. Mutta siis ihan semmoisen apurahan, mikä kattaa muutaman niitä. Tai ne peruskurssit ja sitten mä pidän sitten Suomi-kerholla suomalaisille täällä niin aikuisille improa ja sitten lapsille improa ja pidän myös teatterityöpajan. Että se oli osa niin kuin tämmöistä. Se on se sellainen järjestö, mikä tukee suomalaisia, jotka on Amerikassa. Että se tuli Amerikassa. Mahtavaa. Niin kato, kun mä oon vuosia, kun säkinhän oot käynyt UCBllä esiintymässä New Yorkissa joskus. Mä en ollut silloin sillä keikalla mukana. En mä ollut niin siellä. Sä et ollut millään reissulla niistä? Mä en ole ollut ulkomailla improvassa, ei. Noniin.
Niin tota, mä oon kato vuosia haaveillut, että mä haluaisin niitä kursseja käydä, kun mä oon sitä niin kuin itse opiskellut niitä niiden tapoja tehdä. Niin nyt mä lopulta sitten pääsen, toivottavasti. Tai siis ainakin minulla on luvattu se rahoitus, kunhan se teatteri nyt avautuu. Mutta kesäkuussa pitäisi alkaa, niin se on musta kiinnostavaa. Joo, nonni. Hyvä. Näin. No ei, se on tossa se muutaman kilsan päässä, on se, noin, niillä on kaksi teatteria täällä. Niin. Voi joo. Vaikka mennä pyörällä, ostaa pyörän, niin sillä apurallaan menee sitten pyörällä. Ja sitten ei tarvitse istua siellä ruuhkassa. Niin. Se olisikin kiva. Ja sä... asut sä Helsingissä vai niinku Riihimäellä pelkästään? Riihimäellä. Niin, että sulla on siellä se talo ja kaikki. Kaikki on suhteellinen käsite, mutta mulla on talo, mulla on. Mulla on täällä talo. Niin. Niin. Talo ja kaksi lasta ja koira on mulla täällä näin. Niin. No ei, kun mä jotenkin mietiskelin sua ennen tätä meidän keskustelua, että mun mielestä sulla on niinku kaikki... Ja sulla on niin kuin sä oot niin kuin tosi silleen menestynyt, sulla on paljon asioita. Niin, en mä tiedä, sehän on varmaan suhteellista, mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen mun elämään niin. Asioihin sillä lailla, että mulla on esimerkiksi talo, tai siis että onhan tää pankin, että lainaahan tässä maksetaan koko ajan, mutta on mulla tällä hetkellä ainakin kattopääni päällä ja näin. Mikä sun suhde tuohon Riihimäkeen on? Mä oon Riihimäellä syntynyt ja sitten mä oon täällä tietenkin kasvanut ja mä oon täällä Riihimäen nuorisoteatterissa tutustunut suurimpaan osaan ystävistä, tai siis niin kuin isoon osaan mun rakkaimpia ystäviä, niin oon tutustunut siellä. Mä oon lähtenyt Riihimäeltä sitten ylioppilaskirjoitusten jälkeen opiskelemaan Turkuun. Ja opiskelin siellä 4 vuotta teatteria ja sitten mä mietin, että mihin mä asettuisin. Ja sitten täällä Riihimäellä mulla oli ystäviä Kataja ja Janne ja Kurosen Jukka, kellä oli yritykset täällä, joihin mä pääsin töihin niin kuin tekemään erinäisiä jotenkin hanttihommia. Niin sitten mä palasin tavallaan automaattisesti tänne Riihimäelle. Mä olisin halunnut kyllä muuttaa Helsinkiin, mutta mä totesin, että mun ei ole mitään järkeä muuttaa Helsinkiin. Maksaa itteni kipeäksi siitä, että mä asun paikassa, missä mulla ei ole töitä ja sitten mä kuljen niin kuin... johonkin, kun sitten mulla on täällä kuitenkin ystäviä ja täällä on sillä jotenkin niin kun suhteita ja paikkoja ja jotenkin tällainen, että tämähän on paljon tämmöinen pienempi ja vaatimattomampi paikka kuin Helsinki, mutta mä oon ihan sillä lailla, täällä on mulle ihan sillä lailla kotosa paikka, että täällä asuu ihan hirveästi mun läheisiä ystäviä ja sitten täällä asuu kaikki mun sukulaiset, mikä on ollut hirveän kiva, kun mulla on 2 lasta, että ne saavat elää samassa kaupungissa isovanhempiensa kanssa ja serkkujensa kanssa. Ja sehän on tavallaan ihan sellainen ollut sellainen perusvaatimuskin, että mä oon pystynyt tekemään töitä niin paljon, että mulla on ollut lastenhoitopaikkoja hirveästi. Mullahan on siis sellainen tukiverkosto, mitä monet kadehtii, kun mulla on sellainen, että jos mun täytyy lähteä keikalle, mun täytyy järjestää lastenhoito, niin sitten mä voin ensin soittaa mun äitille. Tai siis niin kuin tietenkin tässä vielä avio- ja erotilanteessa, sen jälkeen se on vielä sellainen tuplaantunut, että on ne miehen ja hänen naisystävänsä kuviot ja sitten mun tavallaan sukulaiskuviot täällä, sitten kaikki ystävät ja kaikki. Että mulla on täällä ihan hirveästi erilaisia paikkoja lapsille. Niin kuin tuntuu, että kauan sieltä ajaa sieltä Riihimäeltä? Siis kauan kestää matkassa Helsinkiin, vaikka onnekin töihin? Se kestää, niin kuin jos menee siihen johonkin pohjoisrajalle, niin kuin vaikka Ilmalaan, missä Maikkarin studiot toimii, niin, tai kaikki Ylen studiot, kaikki studiot toimii, tai monet, ja ennen vanhaa vielä enemmän. Nythän niitä on kaiken maailman Herttoniemessä ja muualla, mutta siihen Ilmalaan kestää ehkä 45 minuuttia ajaa. Mutta sitten, jos menee pitemmälle keskustaan syvemmälle, niin kyllä siinä niin kuin tunti ajaa sitten. Tuntuuko se paljolta? No mä itse asiassa kuljen junalla ja se ei tunnu sillä lailla kauhean paljolta. Se on 50 minuuttia on niin kuin junamatka Helsinkiin, mutta mä teen sen ajan töitä. Niin sitten mä pääsen siihen junaan istumaan, sitten mä avaan läppäri ja mä ehdin siinä junamatkan aikana just aina vastata kaikkiin meileihin. Ja sitten kun mä tuun takaisinpäin, niin mulla on usein tilanne on semmoinen, että päivän aikana on päivä päättyy siihen, että pitää kirjoittaa vielä jotain, niin sitten mä kirjoitan sen, tiedätkö, kotimatkalla. Niin sitten se menee niin kuin mukavasti se matka siinä. Mutta kyllä se,
Ja sitä paitsi kyllä Helsingin sisälläkin siis matkat kestää, että vaikka asuu ihan, ihan keskustassakin, niin siltikin sulla kestää 20 minuuttia paikkoihin, että kyllä sielläkin kestää sitten. Mutta on se sillä, että kyllä se täytyy myöntää, että kun on, niin kuin, on miesystävä, jolla on asunto Helsingissä, jossa voi asua sitten budjata, niin on se mukava välillä asua sielläkin ja pyörii sitten sieltä eri paikkoihin. Mikä tuo Riihimäen porukka on jännä, koska teillähän on sellainen, mä en sano, että Riihimäen mafia, mutta se kuulosti jotenkin sellaiselta tylsältä. Mutta teillähän on siis iso jengi siellä, mitkä on kasvanut yhdessä ja teistä on tullut tosi monista siis teatterialle ammattilaisia. Minkälainen homma siellä on taustalla? Se on Riihimäen nuorisoteatteri. Riihimäellä on perustettu vuonna 1991 nuorisoteatteri, johon mä oon esimerkiksi liittynyt jotain 92 tai jotain muuta. Ja sitten siihen aikaan niin se nuorisoteatteri oli tosi erikoinen paikka. Meillä ei ollut siellä sillä varsinaisesti aikuisia. Me niin kuin ohjattiin, toimittiin. Tai siinä oli niin kuin sillä lailla puheenjohtaja, joka tavallaan pyöritti sitä organisaatiota, mutta hänellä oli partiotausta, Timo Sinivuori. Niin sitten partiossakin on tämmöinen systeemi, että nuoret vetää niin kuin nuorempien ryhmiä. Niin sitten Riihimäen nuorisoteatteriin tuli tämmöinen samanlainen systeemi, että mä oon esimerkiksi niin kuin 14-vuotiaana saanut ensimmäiset lapset, ketä mä oon ohjannut. Niin kuin, että mä oon aloittanut 14-vuotiaana lasten teatterin ohjaamisen. Ja sitten se oli hirveän tiivistä harrastus, koska sitten kun me saatiin olla nuoret siellä keskenään, niin mehän hengattiin siellä tosi paljon. Meillä oli semmoinen 100-vuotias elokuvateatteri Kino Sampo, mikä on edelleenkin Riihimäellä. Ja saatiin olla, me oltiin siellä ikään kuin semmoisella ydinporukalla. Me tehtiin siellä omia esityksiä ihan niin paljon kuin meitä huvitti, koska meillä oli oma teatteri siellä, missä oli omat valot ja äänet. Ja Kurosen Jukka vastasi kaikesta tekniikasta siellä, mua vuotta vanhempi kaveri, eli silloin niin kuin 15-vuotias jääpä, vastasi kaikesta tekniikasta siellä. Ja sitten Ropposen Kalle, joka on nykyään Kansallisteatterissa jonain bossina, niin Kalle vastasi ikään kuin sitten siitä talosta ja näyttämme touhusta ja kaikesta muusta. Ja sitten me saatiin itsekseen siellä, me tehtiin kaikenlaisia esityksiä siellä. Kato ja Janne oli siellä ja Hirviniemen Aku oli siellä ja me tehtiin esityksiä. Me ohjattiin niitä lastenryhmiä, siellä oli mitä me oltiin, ja me tehtiin keskenään itsekin esityksiä ja tehtiin taiteellisia esityksiä, joita kukaan ei tullut katsoa. Ja sitten me tehtiin viihteellisiä esityksiä, joita tuli hirveästi ihmiset katsoa. Ja sitten sen takia me ollaan päädytty kaikki tekemään viihdettä, koska se oli ikään kuin se ala tai viihteellisempiä esityksiä, koska niille oli kysyntää. Tuohon kuulostaa tosi ainutlaatuiselta ja sellaiselta ihanteelliselta jutulta. Teille annettiin kaikki puitteet ja vapaus ja sitten oli tämmöinen inspiroitunut porukka. Joo, kyllä. Ja sitten se oli sellaista fiksua porukkaa, että siellä ei ollut mitään häiriökäyttäytymistä, mihin olisi pitänyt puuttua. Siellä ei juotu koskaan alkoholia eikä poltettu tupakkaa eikä mitään. Että se oli semmoinen niin kuin jotenkin fiksujen. Siis mä luulen, että se kiteytyi niihin ydinihmisiin, Kurosen Jukka ja Ropposen Kalleen ja Kivelän Sari, jotka aikanaan siellä oli jotenkin sellainen ydinihmisiä. Niin sitten kun ne oli semmoisia ikään kuin kilttejä, niin sitten kaikki muutkin nuoret, jotka sinne tuli, niin sitten ne ikään kuin kunnioitti sitä, että se paikka oli jotenkin alkoholiton. Että musta tuntuu, että alkoholi tuli sinne, musta tuntuu, niin kuin, sit kun me oltiin jotenkin aikuisia, niin sit kun sinne tuli vierailevia aikuisia ohjaajia, jotka toi mukana jotenkin sellaiseen alkoholikulttuuriin, niin sitten se tarttu sitten nuoriinkin. Että kyllä me sitten niin kuin 18-vuotiaina sit me jo niin kuin siellä jotenkin juotiin alkoholia. Mutta. Siis ettekö te juonut ollenkaan vai nimenomaan, että siellä teatterilla ei juota? Siis ihmiset saattoi elää, sitten kuka missäkin olihan siellä sellaisia ihmisiä, jotka ryyppäsivät niin kuin bileissä ja kaduilla ja muualla, mutta se ei kuulunut siihen meidän nuorisoteatterikulttuuriin, ei kuulunut jotenkin ollenkaan. Sitten kun me oltiin jotenkin hirveän fiksusti siellä, niin sitten me saatiin olla siellä myöskin. Siellä ei ollut mitään häiriökäyttäytymistä ja ei ollut mitään ylilyöntejä eikä mitään. Niin, sori siis vielä, mutta oliko teillä muuten bileitä sen nuorisoteatterin ulkopuolella? Ei tolla porukalla, niin. Ei, koska siinä oli ihan siis semmoisia niitä ihmisiä, ketkä siellä oli, niin kuin vaikka Kata ja Janne on siis ensimmäisen humalansa juonut sinä päivänä, kun se täytti 18, niin silloin me juotettiin sille alkoholia, mutta se oli jotenkin semmoista
fiksuja taiteellista porukkaa. Tuo kuulostaa jotenkin tosi idylliseltä. Mm. Se oli, ja sitten sitä yritettiin pitkään pitääkin semmoisena. Mutta sitten se todettiin, että jotta sille saatiin rahoitusta, niin se piti muuttua, niin kun ei sitten kukaan jaksanut sit harrastustoimintana, kun me kaikki täytettiin siitä 18 ja 20 ja lähdettiin kaikki pois. Niin sitten se oli liian raskas sitten muutamille tyypeille jäädä pyörittää sitä. Ja se oli sitten se kasvo koko ajan se toiminta myös, kun sinne tuli. Ja sitten kun siellä oli lopulta, siellä on nyt joku varmaan siis yli 500 jäsentä tai jotain muuta, niin se vaati niin kuin ammattimaisempaa rakennetta siihen. Kun sitten se olisi ollut myöskin julmaa olla ottamatta sinne nuoria, jotka haluaa mukaan teatteriin. Niin sitten sen takia se on muuttunut sellaiseksi, että se on nykyään, itse asiassa nyt se sai vihdoin valtion rahoitusta, mikä oli superhyvä juttu. Saarilan Sanna on sitä pyörittänyt monta vuotta, ja Sanna oli yksi meistä nuorista silloin aikanaan siellä. Ja hän on, mäkin olin siellä sitten valmistumisen jälkeen, niin mä olin myöskin jossain vaiheessa siellä toiminnanjohtajana. Mutta sitten mä olin niin ehkä epäpedagogisesti orientoitunut, niin mä lähdin siitä sitten tekemään muita hommia. Mikä sulle oli niin kuin ensimmäinen sykäys tuonne kulttuurihommiin? Niin kuin nuorena, lapsena. Siis se nuorisoteatteri varmaankin sillä tavalla, että olihan koulussa oli niin kuin kirjoittamista ja esittämistä, ja sitten sitä mä tein myöskin siis intohimoisesti. Et sen takia, kun nuorisoteatteri, mun isosisko meni nuorisoteatteriin, niin se oli sellainen, että Niina, sun täytyy tulla tänne, tämä on ihan sun paikka. Ja sitten mä menin sinne. Mä olin niin kuin jo ala-asteella, mulla oli semmoinen tosi draamapeda-orientoitunut opettaja, joka teetti hirveästi. Niin kuin tavallaan tämmöisiä teatteriharjoituksia, me tehtiin näytelmiä eri, me opiskeltiin historiaa ja englantia ja kaikkea muuta, niin näytelmämuotoisesti ja teatterimuotoisesti, niin sitten tietenkin kun se draamavedan käyttö oli ehkä semmoinen, joka on sitten saanut mut niin kuin innostumaan kulttuurin käytöstä. Tässä pieni paussi, tässä pyörii mun tyttäreni Tuulikki, kun sanoo tuolle Miskalle vilkuttamaan. Tässä on Tuppurainen. Tuppurainen, terve. Ei, Tuppu ei kuullut, kun sä oot täällä kulurus, mutta Miska sanoo sulle terve. Moi. No moi, sanoo Tuulikki. Kävikö Tuulikki kaupassa? Ei, kun se oli Annikki, joka lähti kauppaan. Eli sulla on kaksi lasta? Mulla on kaksi lasta. Annikki on tommonen seiskaluokkalainen nyt ja hirveen tommonen teini. En tiedä, mihin ne meni. Ne meni pyöriin sinne Prismalle, niin kuin ne teinit menee pyörimään sitten. Ne on siellä. He meni niin kuin ostaa jäätelöä, mutta käytännössä he menee sinne sitten niin kuin pyörii se jo niin kuin ostarille tavallaan siihen sitten. Ja Tuulikki on sitten taas mitä se on, sulle on tapahtunut? Itikan pissut. Sille on itikat syönyt häntä. Hänellä on taas jalat syötynyt. Niin hän laittaa laastaria. Meikö sä vielä pelaamaan? Ei. Aha. No, ota sitten easy. Me tehdään Miskan kanssa tämmöinen haastishomma. Joo, okei. Okay. No niin. Anteeksi häiriö. Ei se kuule haittaa mitään. Niin, eli siis, miten perjantai-iltaa siellä vietetään nyt, kun perjantai-ilta ja lapset pyörii? No, nuo teinit menee tuonne pyörimään tuonne. Siis Prisma on auki johonkin 11 tai johonkin muualle. Niin sitten ne pyörii siellä, niin kuin, että toki ne vartijat tulee häätämään ne pois, mutta sitten ne keksii jotain niin kuin syitä, että miksi ne jonkun pitää ostaa sieltä Prismasta jotain. Ja sitä on jotenkin, siitä on paljon keskusteltukin, kun täältä on suljettu kaikki nuorisotalot ja kaikki muut, että nykyään siis niin kuin S-Market hoitaa meidän niin kuin varhaisnuorisotoimen. Mitä sä siitä sanot? Se onhan perseestähän se on, kyllä meidän pitäisi olla jotain muutakin, mutta ehkä joku fiksu sitten keksii jotain, mitä niiden kanssa pitäisi tehdä. Niin ootko vielä politiikassa? Etkö se ole politiikassa? Mä olin aikanaan politiikassa. Mä olin aikanaan politiikassa mukana. Mun siis mun entinen appiukkoni ja koko heidän perheensä, eli Hirviniemien klaani, jos näin voi sanoa. Eli entisen poikaystäväni Aku Hirviniemen perhe oli superpoliittinen. Ja sitten minäkin siitä intouduin. Kyllä siellä oli aina hirvittävän kiivaat keskustelut. Ja kyllä mä koen, että me itse kunkin pitää kantaa sellaista yhteiskunnallista vastuuta. Ja lähdin mukaan myöskin kunnallispolitiikkaan. Ja istuin siellä kaksi kautta. Ensimmäisen kauden ensimmäisenä varavaltuutettuna ja sitten toisen kauden
varsinaisena valtuutettuna, mutta sitten mulla sitten sen mun varsinaisen valtuustojakson päätteeksi mulla alkoi tulla sitten, mulla oli niin hirveästi töitä ja sitten mulla oli vielä kaksi pientä lasta ja sitten mä totesin, että nyt on syytä jättää nämä hommat niille, jotka enemmän ehtii, mutta sitten sattumalta siskoni meni sinne juuri samoihin aikoihin, niin nyt niin kuin mun sisko istuu siellä valtuustossa ja seuraan edelleen sitä kautta ihan aktiivisesti, että siskolta kuulen näitä kunnallispolitiikka-asiaa ja sitten entisen kälyni, eli entisen mieheni Akun sisko Ainokaisa on nykyään siis Suomen sosiaali- ja terveysministeri, että niin. Siellä poliittinen eteneminen eskaloitui. Menisit takaisin politiikkaan, tai aiotko mennä? No kyllä mä voisin siis joskus mennä, jos ei olisi mitään niin kuin aikaa ja jos olisi joku hyvä porukka, niin miksei. Kyllä mä niin kuin koen sen kiinnostavaksi. Sitten mä koin sen vähän jotenkin sillä tavalla, että se ei ole ehkä mun juttu, niin se oli turhauttavaa. Se on hirveän hidasta ja jänkätään niitä samoja asioita tavallaan. Että mä oon vähän niin kuin nopeampi sykkeinen ihminen. Että kun mä oon sanonut, miten mun mielestä kannattaisi asiat järjestää ja sitten joku. Ja sitten se palautetaan takaisin valmisteluun. Ja se on niin kuin, siinä on tuskaisen hitaita ja vaikeita. Ja sitten sen jälkeen, kun kaikki, tiedätkö, kun niin kuin kaikki veri on vuodatettu ja kaikki sydänveri annettu ja yritetty saada kaikki asiat ja sitten hävitään äänestys. Ja asiat tehdäänkin toisella tavalla, niin se on niin kuin, demokratia on joskus lannistavaa. Mut tuntuu, että sulla on semmoinen pieni kipinä kuitenkin vielä, että sä et ihan täysin lannistettu. Joo. Kyllä mä luulen, että mä voisin vielä mennä sinne ja ehkä meninkin sitten jossain vaiheessa. Mutta nyt mä oon ollut sitä mieltä, että mähän on tehnyt hirveästi tuollaista poliittista satiiria päässyt kirjoittamaan. Tai silloinkin mä lähdin sitten kirjoittamaan Yle Leaks-nimistä poliittista satiiriohjelmaa. Ja koin, että se oli hirveästi hyötyä, että mä oon tehnyt paljon kunnallispolitiikkaa. Ja sitten oon ollut niin kuin, nythän mä oon ollut kirjoittajana sitten Putouksessa, mä oon kirjoittanut paljon ja hyvin vähän politiikkaa. Mä oon ollut kaksi kautta siellä, niin mä ajattelin, että ensin, että mä haluan paljon käsitellä yhteiskunnallisia ajankohtaisia aiheita, mutta sitten todettiin tuottajien kanssa, että se on ehkä vähän väärä formaatti siihen. Että. Mutta katsotaan, jos siihen löytyisi parempi muoto, mulla on siihen ohjelmaan vähän kehitysideoita ja ensi vuonnakin saan sitä tehdä ja mä haluaisin kehittää siinä sitä viikkokatsausosiota, jossa puhutaan joka on niin kuin uutisparodia, niin mä haluaisin tehdä siitä enemmän ajankohtaisen ja enemmän yhteiskunnallisen ja jotenkin kantaa. En mä tiedä, ei siinä voi kantaa ottaa, mutta siinä voi esitellä yhteiskunnallisia asioita ja niiden hassuja näkökulmia. Niin, eli sä koet sen jonkinlaista vastuuta viihteen tekijänä myös tällaisesta? Jotain yhteiskunnallista vastuuta? Mä koin ennen enemmän. Mä koin, niin kuin mulla oli jotenkin sillai, nuorempana, mulla oli paljon enemmän paloa ja jotenkin ne revyyt, mitä me ollaan tehty täällä Riihimäellä silloin niin kuin mun ikävuosina 20-30, niin mähän tein hirveän poliittista ja jotenkin sellaista kantaa ottavaakin ja räävitöntä. Ja sit mä oon ehkä vähän niin kuin, kulmat on vähän pyöristynyt vuosien saatossa. Riittääkö toi vesi nyt, Miska, sulle? Tämä on tämmöinen kannu. No mä huomaan, litranen kannu ainakin. No kun mä pitäisi jos mitata, kun tää saattaa olla jopa 2 litraa tai 3. Joo. Niin. Niin, että sä sanoit, että kulmat on pyöristynyt. Mm. Mutta sitä niin kun vastuun kokemusta on kuitenkin vielä jossain määrin, vai onko? No kyllä sitä varmaan jossain, että jos olisi jotain semmoista niin kuin räävitöntä tai jotain politiikassa, joka ärsyttäisi mua ihan sikana, niin kyllä mä sitten luulen, että mä en pystyisi pitämään sitä turpaani kiinni, mutta mä oon niin kuin joutunut sillä vähän niin kuin ensin jotenkin sillä omaksi pettymyksekseni niin kuin vähän vähentää jotenkin kantaa ottavuutta ja sitten mä oon aika todennutkin, että se on ihan hyvä. Sitten on erikseen toiset ohjelmaformaatit. Ja mä oon vähän sillä vähän väsynyt jotenkin. Mä oon vähän väsynyt. Voiko se olla, että näin 40-vuotiaana vähän väsyy? Voi. Siis oot väsynyt
Mä olen vähän väsynyt seuraamaan politiikkaa ja siis pysymään jotenkin siis ajan hermolla. Mua niin kuin, mä en jaksa lukea uutisia. Mä en jaksa väitellä jotenkin niistä asioista. Mä olen vähän semmoinen jotenkin, alan käpertyä ehkä johonkin niin kuin sisäänpäin tai johonkin huolettomuuteen. Eihän toi häiritse toi, kuuleeko toi My Little Pony äänen tuolta? Mä en kuule sitä, mutta se sun puhelin voi ottaa sen, jos siellä taustalla on ääniä. No, mutta se on ehkä vain elämän ääniä sitten. Niin, sehän on elämä. Se on elämä. Niin. No, kun mä mietin tuommoista 80-lukulaista kysymystä, että no, miksi sä sitten teet noita, mitä sä teet? Miksi sä oot tällä alalla? Mä tykkään hirveästi olla tällä alalla. Mä oon niinku pari kertaa yrittänyt olla olematta tällä alalla. Mä oon niin kuin yrittänyt olla äitiyslomalla ja koko ajan mulla on vaan vimmainen tarve ikään kuin kirjoittaa asioita. Että mulla on niin kuin, mä oon innoissani näistä asioista sillä tavalla, että musta on kiva tehdä musta on kiva tehdä kivojen tyyppien kanssa. Mä sytyn ihan hirveästi siitä, että mä saan tehdä kivojen tyyppien kanssa esityksiä ja niin kuin tutkia maailmaa ja varsinkin kun komedia on mulle jotenkin tosi läheinen, mulle on hirveän luonnollinen tapa jotenkin nauraa asioille, niin sitten kun mä saan tehdä sitä niin kuin hauskojen ihmisten kanssa ja hyvässä seurassa ja itteeni fiksumpien ihmisten kanssa, niin mä tykkään siitä niin kuin kauheasti. Mä tekisin näitä hommia, vaikka mä en saisi rahaa näistä. Niin sä muistutit mua hyvin tosta, että sulla on siis tämä kirjoittaminen aika isona sussa, eikö olekin? Joo. Koska etkö sä kirjoittanut niitä Riihimäen revyitä? Tai siis kerrotko sun suhteesta kirjoittamiseen? Mä oon kirjoittanut jo ennen kuin mä oon esiintynyt. Mä oon kirjoittanut jo nuorena, mä kirjoitin lapsena semmosia niinku heppatarinoita, mä olin heppatyttö, mä kirjoitin niitä ja luin hirveästi heppakirjoja. Ja sit kun mä menin sen teatteriin, niin mulla on kulkenut sillä lailla koko ajan siinä ohessa, esiintymisen ohessa kirjoittaminen, koska mä itse ohjasin siellä lasten ja nuorten teatteriryhmiä. Ja sitten sinne piti itse kirjoittaa niitä esityksiä. Niin sitten se kirjoittaminen on sitä kautta tullut. Ja sitten mä opiskelin teatteria Turun taideakatemiassa, missä uskottiin semmoiseen monialaiseen tekemiseen. Joten mä oon sielläkin kirjoittanut itse kaikki omat esitykset. Ja sitten kun mä sit mä tulin Riksuun. Sitten mä jatkoin kirjoitin niin kuin Kurosen Jukalle show-esityksiä ja sitten ruvettiin tekemään sitä revyytä ja sitten siellä olin kirjoittajana, kirjoitin ne kaikki. Sitten kun mä pääsin lopulta Yellow-filmille töihin, mun ensimmäinen projekti oli se Yle Liiksin kirjoittaminen ja mä löysin ryhmäkäsikirjoittamisen ja sitten mä olin super innoissani, koska mä olin tehnyt tosi yksin kirjoittamista ja se on ollut aika niin kuin raskasta. Ja sitten kun mä oon kuitenkin sillä improhenkinen ihminen, että mä tykkään inspiroitua toisten tarjouksista ja tarttua kiinni niistä ja viedä niitä pois ja sitten johonkin omaan suuntaan ja toinen vie johonkin toiseen suuntaan ja mä niin kuin rakastan sitä luomisprosessia, mä rakastan niin kuin improvisaatio, sitä miten se voi syntyä ja niin kuin se miten toiset auttaa toisia, siis että jotenkin mä oon aina siitä loputtoman ihmeessäni ja kiitollinen aina siitä, kun mä oon improvisaatiossa ja meen tekemään jotain ja mä saankin tasan yhden sanan ulos suustani ja sitten se tyssää siihen, niin mun kaveri tulee aina auttaa mua ja niin kun improvisaatiossa autetaan toisia ja se on aina jotenkin musta niin kun lumoavaa ja ihmeellistä ja ehkä siinä joku semmoinen mun vasemmistolainen solidaarisuustausta sieltä sitten liikuttaa minua, että se on ryhmäkäsikirjoittaminen on musta edelleenkin, niin se on ihaninta. Ja mä kirjoitan sitä paljon, mä tykkään ja mä toivoisin, että tossakin mä haluaisin tuossa Putouksessakin tehdä sillä lailla, että me lähdetään vaan niiden näyttelijöiden kanssa moneksi viikoksi vaan improomaan ja kirjoitetaan niitä ja synnyttää sitä kautta niitä sketsejä, koska se on musta hyvä. Taas täällä rampataan. Ei se haittaa. Mitä siellä tapahtuu? Taas täällä. Yhdeksi tuli se yksi sieltä teini sieltä. Mitä Prismassa tapahtuu? Oli ihan
superisti nuori. Oliko superisti nuori? Oliko sinne unohdettu koronarajoitukset täysin? Pese please kädet joo. Sitten. Mä olin tekemässä niin. Oli vähän unohdettu. Joka puolella. Mutti, kyllä mä tiedän. Sitten, no siellä oli tosi paljon tuttui. Ja oli ihan kiva. Siinä on ihan sellaista käsisaippuaakin. Pairilla lähtee paremmin. Okei. Voit sä Niina kysyä, ja, että mitä ne teki siellä? Mä sain ne teoriat esimerkiksi aika lailla tehtyä. Hei, miten ne nuoret tekee siellä Prismassa? Ja niin. No Miska kysy. No nuoret hengaa. Kuuleeko se ton, mitä se puhuu Miska? Kuulen. Joo. Nuoret hengaa siellä. Ja sitten niinku, ne kaustaa just niinku, vähän niin kuin mäkin kävin niin jäätelöä. Joo. Ja sitten... No päivällä siellä on tosi paljon niinku lukiolaisia ja vilastalaisia, esim. Meidänkin koulusta tosi paljon. Joo. Sitten ne vaan istuu siellä syö sitä jäätelöä. Joo, niin kuin mäkin äsken. Joo. Ja viettää aikaa kavereiden kanssa. Mutta oikeasti siis myös vanhemmat ihmiset on unohtanut ihan nämä rajoitukset, koska siitäkin tuli yksi nainen silleen tosi lähelle mua niinku, säätää jotain sen kassiin. Että se oli kyllä aika niinku semmoista risky game. Mutta nyt se asetui johonkin muualle, kun me tehdään tää Miskan kanssa tätä haastattelua. Okei. Okay. No Miska, mä sanon sulle hei hei. Mä menen nyt tonne ylös. Onko sä nähnyt Miskan, kuinka iso mun esikoislapseni on? En, kun mä muistin, että sulla on kaksi pientä lasta ja sitten tulee tämmöisiä nuoria naisia. Joo, kuuleeko sä, mitä sä sanoit? Se kuulee. En. Miska sanoi, että hän muistaa, kuinka mulla oli, että hän on hukaan ajatellut, että mulla on kaksi pientä lasta ja sitten hän katsoo, että mikä tämä nuori nainen on täällä näin. Joo. Joo, näin. Tällaista tapahtuu. Lapset on hyvä mittapuu tuohon ajan kulumiselle, niin syödään sitten, kun mä lopetan tänne. Kello on 10:50. Joo, mutta me olla vapaita ihmisiä, me saadaan niin, syödä vaikka niin, puoli nyt on perjantai. Mitä perjantai? Mä menen nyt. Me hengään huoneeseen vähäksi aikaa. Joo, mä menen tutkiin raamattuun. Me tutkiin raamattuun. Joo. Kristillinen kasvatus kuitenkin. I wasn't kidding. Joo. Miksi sä menet tutkiin raamattua? Huomen vuoksi, että mä voin päteä niille ihmisille, jotka... Miksi etsii sieltä semmosia raamatun vastaisia kohtia? Joo. Voi vittu. Kelle ihmisille sä aiot päteä niille? En mä tiedä. Ihmisille. Onko sulla, meneekö sä internettiin väittelemään uskisten kanssa? Mä en oo niin. Niin te ette elää Herran sylissä siellä. Mähän kuulun kirkkoon, mutta Annikki itse halusi erota kirkosta ja lopettaa uskonnonkasvatukseen ja opetukseen. Ja sitten toi pienempi on tuolla perässä, koska mä oon tietenkin laittanut ne molemmat uskonnonopetukseen. Mutta sitten toi pienempikin, kun mä katsoin sen uskonnon, että ne joutuu opettelemaan siellä niin kuin jotain. Tiedät sä, Jeesai kirjaa ja Mooseksen poikien nimiä. Ja mä oon sanonut, että ei ole totta. Että ei, tähän ei kyllä pisty. Ei ole paljon kivempaa, kun moraalia ja etiikkaa. ETS opetetaan moraalia ja etiikkaa. Se on ihan sika paljon fiksumpaa kuin kuuskon. Ja sosiaalisia taitoja. Ja sosiaalisia taitoja, sanoo Annikki, opetellaan siellä ETS. Niin mäkin erosin, kun mä olin 18-vuotias, niin siirryin ETS lukiossa, niin se oli kiva. Meillä oli äsken tehtävänä. On se. Että piti tutkia Nyt mä en kuule tätä. Lehtiartikkeli, sit valita niistä kiinnostavin. Okei. Okay. No niin, nyt me jatketaan tätä näin. Joo, hän oli, että ETS oli tehtävänä esimerkiksi, että pitää tutkia lehtiartikkeleja, mikä niistä on kiinnostavia, perustella näitä. Niin se on mun mielestä ihan sika paljon järkevämpää opetusta kuin siis uskonnon opetus, joka on sitten kaiken lisäksi vielä, siis se on siis tunnustuksellista. Siis jotenkin, että minä uskon isään, taivaan isään, Herraan Jumalaan. Niin se toi on... ei ole niin kuin mulle, ei ole mun skeneä tommonen. Ei ole munkaan, se on aika auto, vaikka mä niin kuin siis... Mun mielestä uskonto on tosi tärkeää. Mä koen, että ihmiset tarvitsee sellaista paikkaa, mistä ne saa lohtua niin kuin hädässä ja mistä ne saa jotenkin sellaista niin kuin takaturvaa ikään kuin omaa lohduttomuuteen ja tyhjyyteen ja kaikkeen muuhun. Mä niin kuin uskon siihen, että uskonnossa on niin kuin paljon hyvää. Mutta toi kirkko ja toi, niin kuin toi uskonnon opetus, niin me emme kyllä siihen mä en usko. Mutta sä kuulut kuitenkin edelleen kirkkoon. Minä kuulun edelleen kirkkoon, joo. Ja mun molemmat lapset on kyllä ihan saanut kasteessa nimeä. Ja mä tykkään, niin kuin musta rituaalit on hienoja ja jotenkin... mutta joo,
en mä tiedä. Mä aina päädyin jotenkin väittelemään. Mun miesystävä on totaali ateisti ja sitten mä aina jos mä ruvetaan sen kanssa uskonnosta puhumaan ja sitten sit me päädytään hirveisiin väittelyihin, missä me yritetään jotenkin synköttää mun uskon käsitystäni ja olla sillä jotenkin, niin mutta mä uskon siis sellaiseen niin kuin energiaan ja sellaiseen, niin kuin, että maailmassa niin kuin asiat johtuu toisista asioista ja niin kuin johtaa toisiin asioihin. Ja... Mutta mä en usko niin kuin ehkä kristilliseen jumalaisia tavalla, että mä haluan niin kuin ajatella sitä jotenkin sellaisena niin kuin, symbolisena. Niin mihin sä uskot noihin energioihin? Mihin sä uskot? Niin kaikkeen sellaiseen jotenkin outoon, niin kuin rakkauteen esimerkiksi. Niin kuitenkin siihen, että mä uskon siihen, että on olemassa sillä lailla suurempia voimia kuin ne, mistä me puhutaan. Ja mä uskon, että ne on jotenkin, ne on niin kuin energiaa ja ne on rakkaus ja tämmöisiä. Mutta sitten niiden niin kuin verbalisoiminen saa mut kuulostaa niin idarilta, että ei mennä siihen nyt. Mun pitäisi ehkä joskus kirjoittaa niistä jotenkin joku semmoinen essee ylös, että mä niin kuin oikein niin kuin miettisin sitä sanavalintoja ja sitä kokonaisuutta. No mitä sä luulet tapahtuu, kun me kuollaan? Mä luulen, että me ihan maadutaan tuolla ihan tomuna vaan, eikä meille, siis ei, me usko siihen, että mä en usko siis ikään kuin sielu saati ruumiin ylös nousemiseen, mutta mä uskon siihen, että me ollaan osa niin kuin jotain sellaista energiaa, jonka niin kuin ruumiillistumana me ollaan ja se jatkaa meistä jotenkin, että se kaikki on niin kuin kulkenut meidän kautta ja en mä oikein tiedä ihan. Mutta luulet sä, että se tietoisuus säilyy? En mä usko, että, siis tietoisuus, en mä usko, että Niinan sielu jatkaa yhtään mihinkään ja Niinan tietoisuus ei jatka kyllä enää yhtään missään, mutta mä luulen, että se on jotenkin semmoista, että meistä jää ikään kuin jälki, vaikka se on tosi mikroskooppisen pieni jälki, niin mä luulen, että meistä jää jotenkin siihen, niin kuin, miten ne virrat on muuttunut. Niin. En mä tiedä. Mutta kyllähän se jää esimerkiksi sulla lapsien myötä ja sitten myös sun taiteellisen työn myötä, niin kyllähän sä olet niin tehnyt sellaisia jälkiä, mitkä on muuttanut ihmisiä ja niin maailmaa. Niin. Se on niin kuin me kaikki. Niin mä uskon kanssa. Niin sen nuorisoteatterin jälkeen, niin sä sanoit, että sä menit, minne sä menit opiskelemaan? Mitä tapahtui sen jälkeen? Sä menit opiskelemaan jotain? Sitten kun mä valmistuin ylioppilaaksi, niin mä menin Turun taideakatemiaan ja opiskelin teatteri-ilmaisun ohjaaja, on se koulutusnimike. Mä opiskelin 4 vuotta teatteria laaja-alaisesti sillä, että mä opiskelin kirjoittamista ja esiintymistä ja ohjaamista ja kaiken maailman yhteisödraamaa ja brasilialaisia rituaaleja. Ihan kaiken näköistä siellä sitten opiskeltiin. Se oli vähän semmoinen, niin kuin teatteri-ilmaisun ohjaajan ammattia ei ole. Ja se koulutus oli perustettu vaan siivoamaan nuorisotyöttömyystilastoja, mä uskon. Että haluttiin luoda niin kuin noita medianomikoulutuksia tavallaan, että luodaan semmoinen jotenkin vaan, että saadaan nuoret jotenkin alalle, mitä ne haluaa ja ne pääsee tekemään jotain kivaa. Ja sitten ne antaa ehkä jonkun pohjan jollekin alalle, mutta ei varsinaisesti niin kuin mihinkään itse sillä lailla suoranaiseen ammattiin. Mutta toisaalta mä luulen, että tulevaisuudessa se tuleekin menemään enemmän siihen, että ihmiset opiskelee niin kuin laaja-alaisesti ja tekee koko elämänsäkin ehkä laaja-alaisesti töitä. Pyrit sä näyttelijäkoulutukseen ennen sitä? Mä pyrin silloin samaan aikaan. Silloin kun mä valmistuin ylioppilaaksi, niin mä pyrin näyttelijäksi. Ja sitten mä pyrin sinne Turun taideakatemiaan ja sitten mä pääsin sinne Turun taideakatemiaan. Mutta en päässyt näyttelijäksi. Sitten se ehkä on pelastanut mut näyttelijän työkoulutukselta. Niin. Mm. Mitä sä sen Turun jälkeen sitten? Sitten mä sen Turun jälkeen tulin tänne Riksuun. Mä tein Kurosen Jukalle töitä. Mä olin sille showtanssijana ja kirjoitin sen kanssa showviihdettä. Sitten mä olin Katajajan ohjelmatoimistossa. Tuotin ohjelmatapahtumia ja esiinnyin niissä juontajana ja Jannen kanssa taikuriavustajana ja sitten mä opetin lasten ja nuorten teatteriryhmiä täällä Riihimäen lähikunnissa. Ja oliko teillä silloin lapsia jo? Silloin ei ollut vielä lapsia. Sitten mut valittiin Riihimäen nuorisoteatterin toiminnanjohtajaksi 2004. Mä olin valmistunut 2002. 2004 mä menin toiminnanjohtajaksi ja sitten mä olin täyspäiväisesti pyöritin juurikin sitä Kinosampoa ja sitä nuorisoteatteria. Tein sitä pari vuotta ja 2006
mä tulin raskaaksi ja sain esikoisen lapsen. Ja sitten mä jäin sieltä pois, koska se oli niin intensiivistä työtä. Siinä oli kuin ainoana työntekijänä. Siellä tuli siihen aikaan jo vuodessa niin kuin 16 esitystä vuodessa ensi iltaa. Ja mä vastasin tavallaan niistä kaikista. Ja se oli ihan semmoista älytöntä hommaa. Sitten totta kai niillä oli niin kuin toiset nuoret oli ohjaamassa niitä. Vai olisiko meillä siihen aikaan nuoret ohjaamassa tai sitten ehkä jotenkin niin kuin tuntiopettajat ohjaamassa niitä. Mutta joka tapauksessa niitä esityksiä tuli, niin kuin, mä jotenkin asuin siellä teatterilla ja sitten mä täysin, että en mä voi tuon vauvankaan jäädä sinne sitten pyörimään. Niin sitten sen takia mä sitten kun mä olin äitiyslomalla, niin sitten mä kysyin sitten, tai sitten Janne pyysi mua, että tulisiko, se oli aloittanut silloin teatterissa työt, Kataja Janne, telkkarissa, niin se kysyi, että tulisiko mä tekemään hänen kanssaan Big Brother Extra-nimistä ohjelmaa. Ja sitten mä lähdin Jannen kanssa tekemään sitä. Mä olin niin kuin siinä tavallaan tuottajana, mutta mä ajattelin ehkä, että mä oon niin kuin sisällön tuottaja siinä, että mä suunnittelin juttuja, mitä me tehdään ja kirjoitin niitä ja sitten vastasin siitä. Meillä oli 63 suoraa lähetystä sen syksyn aikana. Mä muistan, että silloinhan Jannen tähti jotenkin sytty. Se oli just syttynyt, joo. Se oli niin kuin Idols Extrassa, se oli juontajana. Ja sitten se rupesi tekemään sitä Big Brother Extra, ja sitten se oli tämmöinen Extra Janne. Se oli semmoinen jotenkin söpö dude. Niin joo. Sitä kautta mä pääsin niin kuin tavallaan TV-alalle. Ja sitten mä tein semmoisen oman ohjelman kuin Suomi myytävänä Ismo Leikolan kanssa. Ja minkälainen ja se oli siis? Se oli ihan hauska. Se oli semmoinen vähän, että meidän piti niinku brändätä Suomea uusiksi, kun silloin oli määrätty jotenkin tämmöinen brändityöryhmä. Niin sitten mun piti brändää, sitten me tehtiin jotenkin, niinku, sit me tehtiin semmoisia vähän niinku sketsejä, että mikä Suomessa olisi hauskaa. Semmoinen me tehtiin, ja sitten mä näyttelin kyllä siinä samassa, mä menin myöskin, Janne meni silloin näyttelemään Spede ja kumppanit nimiseen näytelmään Komediateatteri Areenaan. Niin sitten se suositteli mua sinne riittäväiseseksi. Sitten mä pääsin sinne riittäväiseksi. Mä olin teatterissakin näyttelemässä. Sitten mä menin Krisse Salmisen kanssa kirjoittaa. Mä olin niin kuin taustatanssijana silloinkin Krissen sellaisessa kasinoshowssa. Krissen ja Kurosen Jukan kasinoshowssa. Ja sitten sen jälkeen sit mä tulin taas raskaaksi ja jäin taas äitiyslomalle ja taas kaikki työt loppuun. Niin sitten sit toisen lapsen äitiyslomalta, niin sitten Krissi suositteli mua sinne Yellow-filmille ja sitten mä päädyin sinne. Niin oot sä ollut Yellow-filmillä siitä asti? 2011 vuodesta asti. Herran aika, se tulee siis 10 vuotta kohta. Joo. Oot sä siellä kuukausipalkalla vai? Mitä sä siellä teit? En ole kuukausipalkalla, mutta mä oon niin kuin tehnyt siellä. Mä olin siinä Yle Liiksissä, mä olin ollut siis vaan niin kuin projektipalkalla. Mä olin siinä Yle Liiksissä, mä olin niin kuin käsikirjoittajana, sitten mä olin vastaavana käsikirjoittajana. Sitten mä pääsin hyvin ja huonoihin uutisiin kirjoittajaksi ja esiintyjäksi. Siinähän kaikki kirjoittaa omat juttunsa itse siihen. Sitten me tehtiin siellä Siskonpeti-niminen sketsisarja, joka me kirjoitettiin itse ja näyteltiin itse. Minäkin olin siinä parissa jaksossa. Niin oot ollutkin, joo. Niin. Sä olit aivan ihana. Sä olit niin hauska, että mä en muista, että koska olisi ollut. Sä esitit, meillä oli semmoinen Rakkaus on sokea-niminen sarja, minkä näytteli sitten, Saanna Stella näytteli sitä naista siinä, mutta se oli meidän kaikkien kokemuksia siitä, että sit kun on rakastunut, niin ei näe yhtään sitä, että miten kaikki muut näkee siitä miehestä, että se on ihan mahdoton, mutta sitten rakastuneena vaan, että ei kun se on tosi ihana ja sä olit semmoinen jotenkin niinku hullu miesystävä, sä tulit sinne juhliin ja rupesit syömään, niin niitä sä improvisoit siinä lennossa jotenkin. Mä en muista, mitä sulla oli kirjoitettu siihen. Muistatko sä itse, mitä sulla oli kirjoitettu siihen? Mutta sä joka tapauksessa päädyit syömään niitä puisia kertakäyttölautasia ja imemään jonkun naisen rinnasta maitoa. Mutta me kaikki, se on ihan helvetin hauskan näköinen se kohtaus, kun siitä näkee, että kaikki muut ihmiset sillä lailla pikkuhiljaa niin putoo siitä ruudusta niin alas, koska kaikki vaan niin repes siitä niin sitten. Tai kuvaajakin sanoi, että se oli ihan helvetin hauska, kun hän yritti hakea niinku reaktiokuvaa. Että se katsoi niinku sua sitten niinku reaktiokuvaa, mutta kaikki on hävinnyt jonnekin, koska kaikki on niinku käytännössä syöksynyt maihin nauramaan, koska nauratti niin helvetisti. Ihanata.
Joo, mä muistan, se oli hieno. Se oli ihana päivä. Se oli ihana. Joo, sitten sillä oli yksi oli niinku justimuspoika, joka oli silloin niinku jotenkin supernuori, että se ei niinku tajunnut, että ei se voi olla noin sun nuoren kanssa seurustella. Ja sitten sillä oli vielä joku, kukahan joku kolmas siinä oli, joku kolme sarja. Oliko se kolmas, että se oli hirmu komea mies? Mutta mites mahdotonta siinä nyt sitten olisi? En mä tiedä. En mä muista. Kun mä yritin muistella, että mikä se kolmas oli sitten. En mäkään muista, mikä siinä oli. Tai joku itseensä täynnä oleva mies tai joku sellainen. Joku semmoinen. Musta tuntuu, että se varmaan oli, että Jarkko Niemi on näytellyt sellaista niin kuin Jarkko Niemi-henkistä sellaista niin komeeta ja itseriittoista. Niin, vai joku liian mukava. Oliko se, että se puhuu niille muille naisille enemmän kuin hänelle? Niin, tai joo, niin sit se olisi voinut myös olla, että se jotenkin niin kuin ikään kuin pettää, että se flirttaa niiden kaikkien muiden kanssa, että se sokee nainen ei tavallaan näe sitä. Niin, on kaikille tosi mukavaa ja kuuntelee niitä ja vie tuo kahvia. Ja. Niin sitten sä pääsit tekemään siskonpetiä ja siskonpetihän, se oli ihan siis ilmiö. Se oli ihan. Mä olin itse asiassa, olin just puhumassa Lahden kansanopistolaisille, olin taiteilijavierailussa ja ne oli kanssa jotenkin ne nuoret, että siskonpeti on niin kuin paras. Nuoret mimmit, parikymppiset mimmit on sellainen, että siskonpeti on niin kuin parasta, mitä on tullut ja se on kyllä lämmittää sydäntä hirveästi. Se oli, siskonpedissä oli musta jännä, että sitä ei markkinoitu ja viestitti ollenkaan sille, että nyt naiset tekevät, vaan se, te vaan niin kuin teitte, että sitä ei otettu minkään sellaisen niin kuin ison aatteen keulakuvaksi, vaan siinä ihan aidosti te vaan teitte porukalle ja sitä ei mun mielestä politisoitu sitä teidän tekemistä hirveästi. Joo, no kiva jos tuntuu noin, koska kyllä musta niinku tekijänä tuntuu, että siinä niinku aika paljon kaikki halusi puhua vaan siitä, että naiset tekee komediaa ja naisten komediasarja ja jotenkin meidän, että siihen saa jotenkin vastailla niin paljon, että niinku tympi jotenkin se. Varsinkin kun me ei ajateltu mitenkään tekevämme siinä mitään naiskomediaa, vaan me vaan tehtiin siis sketsisarja ja sitten totta kai kun me kaikki tekijät oltiin naisia, ja sitten kun me tehtiin sitä tosi paljon niin kuin omasta lähtökohdasta, kun meillä oli semmoinen metodi tavallaan, että me aloitettiin aina sillä, että me kerrottiin kuulumisia ja sitten toiset. Ja sitten kun ihmiset kertoo kuulumisia ja sitten kun kaikilla on hirveä tarve olla hauskoja ihmisiä ihan siviilissäkin, kun sä kerrot tarinoita, sit, jotka niin kuin, että ne kuulostaa hauskalta tai jotenkin, että niissä on joku pointti. Voi olla, että myöskin vaan, että kertoo, kuinka ärsyttävä mun äiti oli. Ja sitten muut on sillä lailla, että kirjoita toi, tehdään tosta sketsi. Sitten niistä lopputulema oli se, että niistä sketseistä tuli tosi niin kuin todenmukaisia, koska ne perustuu oikeisiin ihmisiin. Siellä on meidän kaikkien äidit ja meidän siskot ja meidän parisuhteet ja kaikki on siellä sarjassa. Joo, musta se oli tosi hyvä. Mutta mä oon edelleen kyllä sitä mieltä, että ei se niin kuin Ylen ja teidän tekijöiden kannalta, niin se ei vaikuttanut politisoituneelta yhtään. Olipa teille annetut haastattelukysymykset mitä vaan. Niin musta oli freesi. Okei, no mut kiva. Hyvä. Ja mitä sitten siskonpedin jälkeen tapahtui? No sittenhän me tehtiin, ei sit ole nyt kauaakaan, kun viimeinen siskonpedi tehtiin varmaan pari vuotta sitten tehtiin kolmas kausi. Mutta sitten mä siinä ohessa tehtiin, sitten mä oon näytellyt, mä pääsin näyttelemään jo ehkä ennen sitä Siskonpetiin, niin sellaiseen Kimmo-nimiseen sarjaan. Ja sitten mä pääsin näyttelemään sellaiseen Downshiftaajat-nimiseen sarjaan. Mihin sä pyysit minua? Muistitko, mihin sä pyysit mua Downshiftaajia? Sä mä pyysin sut hierojaksi, kun mulla oli semmoinen kohtaus, missä mua hierotaan ja sitten niin mulla lentää paskat hierojan päälle. Niin se oli sellainen rooli, mihin tänne ajatella, että meikä varmaan hyvä. Ei kun mä ajattelin, että kenen kanssa mä kehtaan olla niin kuin alasti ja paskassa, niin sitten mä ajattelin, että Miskan kanssa. Se oli ihan huippu. Mä oon tosi imarreltu, että sä pyysit mua. Mä muistan vielä, että se paska, se oli oliko se jotakin kookosöljyä ja sitten jotain kaakauta. Hyi helvetti. Mä olin todella imareltu, kiitos kun pyysit minua siihen. Siitähän tuli siis hauska ja todella absurdi kohtaus. Joo, täytyisikin joskus katsoa, en muista yhtään, millainen se siitä tuli. Enkä mä tiedä, okay, mä en ole varmaan edes katsonut niitä, tai en olekaan katsonut niitä sarjoja. On välillä vaikea katsoa itseään jotenkin näyttelemässä.
Siis niin, eli hyvä kysymys, että katsot sä siis omia sarjoja paljon ja miksi et sitten? Joitain mä katson, siis esimerkiksi nyt tuli jotenkin, on nyt tullut korona-aikaa, niin Siskonpetejä uusintona telkkarista ja sitten me ruvettiin niitä katsomaan ja ne oli itse asiassa aika hauskoja ja sitten me katsottiin niitä aika paljon ja niin ne, niitä on mun mielestä niinku kiva katsoa, mutta sitten joskus sitä on jotenkin sellainen vähän itsekriittinen, kun katsoo jotain omaa suorituksia, että en mä oikein niinku jaksa katsoa, kun sitten tulee vähän sellainen itseinhoinen olo. Eli joskus katsoo jotain, niinku, jotain hyviä ja huonoja uutisia, ja sitten mä oon siellä niinku jotenkin kovaa äänisesti niinku nolla sisältöä. Niin kuitenkin se, joo, minä, mulla, mä. Sitten voisi ehkä ottaa opikseen ja olla niin kuin fiksumpi, mutta kun on lusikalla annettu, niin ei voi kauhalla ottaa, niin kuin isäni aina sanoo, niin. Ei ole helppoa tuottaa hyvää sisältöä, vaikka sitä niin kuin ajatteleekin. Sitten joskus se onkin, sitten joskus se on ihan hauskaa. Kyllä se joskus kieltämättä, sit kun näkee jonkun, sitten että ai, mutta toi oli hauska, kun tuli, että esimerkiksi tulee syötty suoraan lapaa niin, kuin niin sanotusti. Niin kun, että toinen tekee jonkun hyvän alustuksen ja sitten sä keksit siihen lennossa tavallaan niin kun punchin siihen vitsiin, niin sitten se näyttää huikealta, koska se onkin tavallaan huikeeta, koska se on sellaista niin kun nopeiden ja nokkelien ihmisten läpäheittoa. Niin sitten silloin joskus harvoin, kun se onnistuu, niin se on ihan hauskaa. Sun työssähän on tosi jännää se, että kun noi kaikki esiintymiset, mistä sä jutut kerrot, niin ne näyttää tosi helpolta. Joo. Hyvä, jos niin on. Kyllä ne on niinku sillä lailla helppoa, että kyllä mulle niinku, kyllä mut semmoinen niinku höpöttäminen, mä oon tehnyt sitä niin paljon, että kyllä se niinku sillä lailla ihan luontevasti tulee. Ja sitten jotkut semmoiset tietyt tunnetilat, niinku esimerkiksi mitkä on vähän mulla semmoisia niinku safety zoneja, mihin mä meen, niinku jotenkin aggressio tuntuu hirveän helpolta. Niin kuin mitä mä oon käyttänyt paljonkin, musta tuntuu. Ja toi on ollut esimerkiksi toi Downshiftaajat nyt niin aivan ihana, koska meillä on siis oikeastaan vaan se Leppilammen kanssa, se joka näyttelee mun miestä nykyään jo ex-miestä, niin meillä on pelkkää riitelyä siinä, niin se on tosi niin kuin helppoa ja luontevaa. Tykkää tehdä siitä, huutaa sille silmät mullukaisena. Vittu, sä oot tyhmä. Mutta sitten jotkut asiat on niinku vaikeita ja musta tuntuu tuossa nytkin taas, kun syksyllä kun tehtiin sitä downshiftaajia ja kuvattiin, niin mulla on jotkut niinku draamalliset asiat on niinku vaikeampia. Että mun alkaa itteen naurattaa ihan hirveästi. Että nytkin kun siellä oli just semmoinen kohtaus, että missä mulle soitetaan ja kerrotaan, että mun isä on joutunut sairaalaan. Ja se tuntui musta niin tyhmältä näytellä siis sitä. Niin? Mitä? Niin kuin nauratti se vaan kauheasti, koska se tuntui niin saippua ooperalta. Siis sellainen, ei, siis milloin? Niin kuin siis jotenkin, että mä tunsin, että mä jotenkin, se tuntui niin epäuskottavalta, niin luonnottomalta. Ja mä usein siis kyllä syytänkin siis näyttelijän työllisistä vaikeuksista tekstiä. Että jos teksti on niin kuin huonosti kirjoitettu, niin sitä on niin kuin vaikea näytellä. Mistä on tietysti paljon esimerkkejä jossain. Enkä mä saippua sarjoissa ja muissa tuollaisissa. Enkä mä syytä kirjoittajia siitä. Mä syytän ehkä jotenkin semmoista, en tiedä, jotain luonnottomuuden koneistoa. No sitten tietysti Putous. Yksi Suomen suurimpia TV-ilmiöitä tässä viimeisen yli kymmenen vuoden aikana. Kauan sä nyt on ollut siinä ja mitä siinä teit? Mä oon ollut nyt pari kautta siinä, mä oon ollut nyt kaksi kautta siinä ohjaajana ja nyt olin vastaavana käsikirjoittajana siinä. Ja ekallakin kaudella, tai mun kaudella, niin eli mä oon ollut nyt kaudet 11 ja 12. Niin mä oon vastaan siitä ikään kuin käsikirjoituksesta, että mitä sinne tulee ja sitten ohjaan sitä, eli saan sen sitten ulos tulemaan sitten sen asian sieltä. Vastaan siitä on taiteellisen työryhmän vastaava. Minkälaista se on, kun Putoushan on siis ihan todella iso juttu ihan edelleenkin? Eikö te ole hirveästi katsoja kaikki? Sillä on kyllä, joo, kyllä ne semmoista miljoonaa hipotaaskin sieltä avausjakson luvut. Ja se, millaista se nyt on sitten? Se on aika hauska, se on ollut ihan hirveän stressaava. Ensimmäinen kausi oli musta niin kuin tosi stressaava sen tekeminen.
ei ollut yhtään tarpeeksi aikaa eikä resursseja ja lähdetään tekemään vaan jotenkin sillä lailla, että siinä oli aika vähän niin kuin ennakkovalmisteluaikaa, jolloin sitten pitäisi olla vaan niin kuin hirveän nerokas silloin kauden aikana, sit kun tehdään, että tiistaina, kun aloitetaan sen viikon lauantain jakson suunnittelemista, niin pitäisi olla hirveät, niin kuin, tai pitäisi olla niin kuin hyvät suunnitelmat. Tai sitten pitäisi olla jotenkin ihan ilmiömäinen paineensietokyky ja olla sillä lailla, että perjantainakaan on sillä lailla, että no lauantai tulee jotain, mitä tulee, en mä tiedä, katsotaan sitä sitten lauantaina, mitä keksitään. Mutta mä oon vähän sitten ehkä sillä lailla paineisempi tekijä, että mulla on... Että mua nyt esimerkiksi, nyt kun mä sain olla vastaavana käsikirjoittaja, niin mä sain paljon enemmän, että mä suunnittelin sitä etukäteen ja sain enemmän aikaa siihen, niin se oli, helpotti sitä, että ei tarvii olla niin helvetin ahdistunut. Koska sitten käytännössä sitten mä olin niin kuin ne viikot, niin mä olin niin kuin semmoisessa ahdistuneessa tilassa, mulla on niin kuin koko ajan hartiat korvissa ja mun niin kuin, mä tunnen kuinka mun selkä vetäytyy niin kuin tällain sisäänpäin, niin kuin niin kuin siitä ahdistuksesta, ja mulle tuli sen ensimmäisen kauden jälkeen, siis frozen shoulder, tai sen ensimmäisen kauden aikana, mun tämä toinen olkapää jääty, mikä on jäätynyt olkapää, ihan yleinen tällainen lääketieteellinen ongelma, ja se, ne sanoi, että se ei liity millään tavalla stressiin, mutta se tuli niin samaan aikaan sen hirvittävän stressin kanssa, että mä ajattelin, että se johtuu siitä. Vaikka lääkärit sen kiistääkin ja sanoi, että sitä ei vaan tiedetä, mistä se tulee. Mutta mä sanoin, että mä tunnen sen kehossani, että se tuli siitä. Se tuli siitä, että mulla oli monta kuukautta, mulla veti niin kuin olkapäät kohti niin kuin selkärankaa. Että mä olin niin kuin sellaisessa niin kuin möykyssä. Sen takia, koska on niin koko ajan niin hirveät paineet, että on niin kuin semmoinen, että onko tämä tarpeeksi hyvä, tämä ei ole tarpeeksi hyvä. Näyttelijät tulee sanoa, että ei me tehdä tällaista sketsiä, tämä sketsi on ihan paska. Sitten mä, no, mistä me nyt parempi saadaan niin kuin tästä näin, että tämä on nyt tosi vaikeaa. Ja näyttelijät kaikki kirjoittaa omat tekstinsä, näyttelijät tuo, että no, mä oon tälle viikolle kirjoittanut tällaista. Sitten mä oon, no ei me nyt tällaista voida esittää, mitä me nyt oikein tehdään tälle näin. Että ikään kuin semmoista, siinä on hirveät paineet, että siitä tulisi niin kuin hyvä. Ja sitten siinä suorassa on aina omat jännityselementinsä, että tuleeko se menemään niin kuin menee. Siellä on niin kuin sitä kattoa, sitä... Ja sitten meillä oli vielä, niin kuin, että ekalla kaudella oli sillä, että siihen asti ei oltu ikinä Putouksessa tehty läpimenoja ennen, niin kuin tavallaan ennen kenraaliharjoitusta. Että vasta kenraaliharjoitus oli ensimmäinen, joka siis tapahtui kenraaliharjoitus tähän kello 16, kun liveveto on kello 19.30. Niin vasta siinä kenraaliharjoituksessa mä saatan niin kuin nähdä sen kokonaisuuden, että mä saan, että ei tämä toimi näin yhtään. Ei, että mitäs me nyt tehdään. Ja sitten mulla on se aika, kun mä kävelen sieltä ohjaamosta sinne niin kun antaa palautetta, niin mulla on se matka-aikaa tehdä kaikki rakenteelliset muutokset. Eli jotain alle minuutti. Niin, niin mulla on se, että joo, että eli mitä tehdään tälle nyt tästä. Okei, eli jätetään toi kohtaus pois, siirretään niin kuin näin, ja kaikki päätökset, muutokset, mitä tekee, ne vaikuttaa kaikkien ihmisten niin kuin hirveästi kaikkeen. Niin siinä oli vaan niin kuin hirveä paine koko ajan. Sitten kun katsoo sitä liveäkin, niin mä en niin kuin pysty nauttimaan sitä ollenkaan, kun mä näen vaan koko ajan kaikkia virheitä siellä. Koska se tehdään niin älyttömällä paineella, se tehdään niin hirveällä kiireellä. Niin siellä totta kai tapahtuu sellaista, että näyttelijät unohtaa tekstiä, näyttelijät niin kuin, ei ole yhtä hyviä kuin ne oli niin kuin harjoituksissa, mistä ne sai olla vapautuneesti. Että ne on yhtäkkiä niin kuin jäätyneitä ja lukossa ja kaikkea muuta, että... Et se on, ja sitten mä koen niin kuin sillä lailla vastuuta kuitenkin sitten niiden näyttelijöiden auttamisessa siinä, että jos joku näyttelijä ei toimi, niin musta tuntuu, että se on niin kuin mun vastuulla. Että mun pitäisi auttaa sitä, mun pitäisi osata sanoa sille, että miten sen pitää tehdä. Ja sitten se on aika vaikeeta. Mutta sillä lailla mä oon kokenut, että se Putouksen ohjaaminen on ensimmäinen työ, mihin toi teatterilmaisun ohjaajan koulutus pätevöittää. Et siinä on kaikkea, ensinnäkin kaikkea monipuolisesti pitää, mutta käytännössä se on niin kun, nuorten ilmaisun ohjaamista. Eli mulle niin kun, tulee nuori näyttelijä, että mulla olisi tällainen, ja nuori voi olla vain vanhakin. Mulla tulee niin kun näyttelijä, joka sanoo, että mä tekisin tällaista näin, ja sitten mä rupean ohjaamaan sitä johonkin suuntaan, että niin kun, mitäs jos se olisi tohon suuntaan, ja kokeilisi tähän suuntaan, että toi ei toimi, kokeilas tohon suuntaan, nyt se toimii, lisää siihen vielä toi, jätä tota pois, ja niin kun,
sen, se on musta oikeinkin teatteri-ilmaisun ohjaamista se. Se touhu, mutta tässä nyt tässä tokalla kaudella niin mulla oli paljon enemmän aikaa suunnitella, ja sitten mä lisäsin siihen sen, että meillä on perjantaisin iltapäivisin läpimeno, jossa mä näen ne kaikki asiat, jolloin sitten lauantaina, niin me kaikki tiedetään jo, se musta tuntuu näyttelijänäkin, se tuntuu itselle, tuntuisi tärkeältä, että sen homman saa vedettyä läpi ennen kenraaliharjoitusta. Tavallaan niitä tietää, että missä järjestyksessä mitkäkin nämä tulee, kun niitä harjoitellaan pitkin viikkoa sillä palasina, että niin kuin keskiviikkona harjoitellaan noi osiot ja sitten torstaina harjoitellaan noi osiot ja perjantaina harjoitellaan noi osiot. Ja, niin ja kenraaliharjoituksessa on jo yleisö. Kenraaliharjoituksessa on jo yleisö. Se tehdään ihan liven kaltaisesti. Siinä on sitten tota noin, niin tekniikka. Sehän on hirveän iso paletti sillä tavalla, että siinä on iso tekniikka, sitten se lauantai-päivä on niin kuin hirveä hässäkkä, sinne tulee niin kuin 50 ihmistä lisää tekemään sitä, kun sinne tulee kaikki kameramiehet, kaikki äänimiehet, tai miehet väärä termi, kuvaajat, kaikki äänittäjät ja niiden kaikki avustajat ja mikrofonin kiinnittäjät ja niin kuin kaikki pukuassarit, kaikki tulee sinne. Se on niin kuin siis, siinä on iso poppoa pyörii. Onko se jäätynyt olkapää siis, että se olkapää puutuu vai mikä se on? Eikö se olkapää meni lukkoon. Mä en pysty vieläkään nostaa siis kättä tämän. Siis tämä olkapää ei nouse siis. Mä en pysty tekemään. Mä pystyn nostamaan ainoastaan tähän, kun tämä nousee tänne asti. Niin tämä nousee vaan tähän asti. Ai se on aika hurja. Joo, mitä se sitten, on. Putouksen niin kuin näyttelijät, niin mitä sä toivot, että näyttelijöillä on? Että minkälaiset näyttelijät sä valitsit Putoukseen? Ja miten ne Mä en valitse niitä ollenkaan. Musta se on tosi vaikea. Mä oon pitänyt siellä koe-esiintymisiä, koekuvauksia näyttelijöille, mutta mä en näe niissä mitään muuta kuin sen, että ne ihmiset jännittää. Siis, että mun on niin kuin tosi vaikea. Mä haluaisin niin kuin ottaa sinne ihmisiä, mä haluaisin sinne oikeasti ottaa vaan mun kavereita, ja sitten mä tajuan, että se on niin kuin aika väärä tapa palkata sinne ihmisiä. Et mä ottaisin nyt vaan kaikki meidän improvisaatioryhmä VSOP:n ihmiset, kun ne mä tiedän, että millaisia ne on ja mitä mä voin peluuttaa niille. Mutta mä en voi ottaa niitä. Niin mä oon antanut sen vastuun kokonaan siitä, tai en mä sitä antanut, vaan se on se vastuu niistä, on kokonaan tuottajilla. Niin he saavat niitä valikoida sitten, koska mä uskon kyllä, niin kun, että jos niin kun on ansioitunut näyttelijä, niin siinä on, se on niin vaikea homma joka tapauksessa, että siinä täytyy niin kun yrittää meidän etsiä vaan sen harjoitusprosessin aikana ikään kuin ihmisten vahvuusalueet, mihin suuntaan lähdetään niiden kanssa. Mutta on tosi paljon kivempaa tehdä sitten, kun on tehnyt niiden kanssa. Nyt esimerkiksi nyt mulla vaihtuu aika paljon näyttelijät tähän näin, niin oli mulla aika uusia ihmisiä tässä tällä kaudella, kun oli sille edellisellä kaudella, ja saa nähdä, mitä ne päättää tehdä sitten seuraavalle kaudelle. Mutta mä toivon, että siellä jatkaisi niinku samoja näyttelijöitä, että mä pystyisin niinku auttamaan niitä, keksimään niille, kirjoittamaan niille juttuja, missä ne on hyviä ja muuta. Mutta yleisesti ottaen, millaisia näyttelijöitä siihen tarvitaan niin kuin musta niin kuin fleksiipelejä. Se on tosi vaikea homma putousnäyttelijänä, koska sun pitää olla ensinnäkin niin kuin hauska. Ei pelkästään, että sä pystyt toisen tekemään hauskaa, vaan ne kirjoittaa näyttelijät itse omia juttuja. Sun pitää pystyä tuottaa hauskaa sisältöä, pystyy kirjoittaa sitä. Toki siinä niin kuin autetaan ja nyt yritetään kehittää systeemiä koko ajan vaan enemmän siihen suuntaan, että se on niin kuin näin. Sitten siinä tarvii olla hirveän paineensietokyky, ne saa ihan hirveästi palautetta ja se, että se sketsihahmokilpailuhan on niin kuin sillain dystopia, miksikä se kirjoitettiinkin aikanaan ja niin Valanen silloin, kun se kehitti sen, niin se on niin kuin kauhumaailmakuva, että näyttelijät joutuisi kilpailemaan toisiaan vastaan niin kuin siinä, että ketä rakastetaan eniten, niin sitten se on ihan sietämätöntä, että se tapahtuu, niin kuin, että se on oikea asia. Se vaatii näyttelijöiltä jonkinnäköistä niin kuin paineensietokykyä, mutta sitten myöskin se, että se vaatii siis paljon sellaista ikään kuin virtuaattista vaan näyttelijöitä, että sun pitää pystyä näyttelemään erilaisia roolihahmoja, tunnettuja julkisuuden henkilöitä, imitoimaan hahmoja tai tekemään ainakin niistä jonkinlaisia versioita ja sitten pystyy näyttelemään myöskin straight guyta, koska sitten myöskin sitä hommaa tarvitaan sketseissä, että joku näyttelee sitä
tavallista tyyppiä, joka on sitten se, joka ihmettelee siinä sitten sen hullun tyypin toimintaa, niin kuin sketseissä usein on, ainakin kuin se näkökulma henkilö straight guy. Ja sitten mitä kaikkea muuta. Se vaatii niin kuin paljon kaikkea, mutta ennen kaikkea se vaatii sellaista niin kuin komediallisuutta. Se on tosi vaikea laji olla hauska. Kun siinä pitää olla niin kuitenkin tosi hauska. Siinä niin kuitenkin toi live-sketsi on kaikkein vaikein laji siinä justiin, että voi tehdä niin kuin jotain semmoista omaa sketsisarjaa jonnekin nettiin tai johonkin telkkariin, missä riittää, että ihmiset vaan niin kuin on kiinnostuneita siitä tai että niitä vähän miellyttää se tai joskus jopa vähän hymähdyttää. Mutta live-sketsissä meidän on pakko saada niin kuin naurut ja se on supervaikeaa. Niin kuin se yleisön pitää nauraa niille. Se yleisön pitää nauraa siellä. Se niin. Studio kuolee, niin kuin se muutaman kerran kuolikin tuolla, mikä oli ihan semmoista aivan käsittämätöntä, että sketsi, joka on mun mielestä umpi fucking hauska, ja sitten me niin kuin katsotaan kenraaliyleisössä, kun se vedetään ekaa kertaa yleisölle. Ja meillä koko työryhmä saattaa nauraa, että tämä on niin hauska, tämä on paras sketsi, ja sitten me mennään niin kuin live-yleisö eteen, ja jotain tapahtuu, yleisö ei pääse siihen messiin, ne vaan kattoo sitä jotenkin näin, ja kukaan ei naura, ja sitten mä oon sellainen, että mitä helvettiä, mitä me nyt tehdään. Sitten me ollaan tehty sit vaan niin, että mä oon sellainen, että me vedetään se vaan, ja toivotaan, että live-yleisö on niin kuin erilainen. Koska yleisötkin on erilaisia. Joskus, jos on yleisö täynnä pikkulapsia, niin ne ei naura yhtään samoille jutuille kuin aikuiset. Tai jos yleisö on täynnä mummoja, tai että jotenkin yleisöprofiili on yhtäkkiä hirveän erilainen, niin se on tosi vaikea. Tosi vaikea löytää sellaisia sketsejä, joille takuu varmasti ihan kaikki ihmisryhmät nauraa. Sulla taitaa olla aikataulu siellä jossain välissä nytte. Pitääkö ruveta laittaa ruokaa, niin mä vähän osaan tätä annostella tätä. Että milloin lopetetaan? Voidaan me jatkaa vielä vähän aikaa. Jatkaa vähän aikaa vielä. Joo, mulla on vielä pari juttu. Siis mutta Putouksessa te ette käytä sitä, mitä Saturday Night Live käyttää. Teillä on niitä repliikkilappuja siellä pitelemässä. Meillä on prompterit siellä. On. Eli kameran edessä rullaa se sama, mikä uutisten lukijoillakin rullaa. Myös näyttelijöillä. Se pyörii koko ajan siinä ja näyttelijä voi katsoa sitä tarvitessaan, mutta silloinhan se usein ei ole, kun meillä on ainoastaan niin kuin kaksi prompterikameraa siellä, niin sitten se voi olla, että se kamera, joka kuvaa, jonka sä näet, niin siinä ei olekaan sitä prompteria, vaan sun pitää kääntää päätä vähän lisää, että sä näet sen prompterin siellä. Joo, koska Saturday Night Liveissa, mitä olen lukenut, niin se onkaan aika hurjaa, kun ne muuttaa niitä ihan tekstin yksityiskohtia vielä ennen esitystä, kun voivat muuttaa. Ja mä käsittääkseni ne lukee aika suoraan niitä. Ne lukee ihan täysin. Sehän on tosi oudon näköistä, kun katsoo niitä, kun ne näyttelee sillä lailla, että ne ei katso sitä vastanäyttelijää, vaan ne tuijottaa siitä niin kuin ohi ja katsoo sitä tekstiä. Se on tosi outoa, mutta se varmaan sit säästää sitä harjoitteluaikaa tai jotain muuta. Sehän on niin kuin näyttelijälle myös haastavaa ottaa tekstiä haltuun niin, että me annetaan ne tiistaina tai keskiviikkona tai torstaina tai joskus vasta perjantaina tekstiä ollaan sellainen, että opettelepa tämä näin. Joo. No nyt kun sä oot saanut tehdä siis Suomen suosituimmissa ohjelmissa ja tuollaisissa korkeamman profiilin jutuissa kaikkea, sit sä näyttelet leffoissa ja sä oot päässyt tekemään tavallaan kaikkea, niin mitä sä nyt sit toivot vielä tulevaisuudelta? No, kyllä mä toivon, että mä saisin tehdä jatkossakin kaikkea. Mulla on sellaisia erilaisia niin kuin kirjoittajaunelmia, joita mä pohdin, että joita mä oon aina ajatellut, että mulla ei ole aikaa, niin mä haluaisin kirjoittaa oman sarjan ja mä haluaisin kirjoittaa oman leffan ja oman kirjan ja kaikkea muuta. Mutta kun mulla on tässä koronan aikana ollut aikaa, niin mä oon todennut, että en mä kyllä saa mitään kirjoitettua. Että ei mulla ehkä aikaa ei olekaan kypsä sitten näille hommille. Mutta mä haluaisin tehdä semmoisia, mä haluaisin tehdä oman TV-sarjan ja se on myöskin vaikea, että niiden myyminen, se pitchaaminen on niin vaikeaa ja raskasta, kun tuottajat ei innostu niihin. Ja sitten ne on sellainen, että joo, tämä voitaisiin tehdä, mutta tämä pitäisi muuttaa nyt ihan tällaiseksi ja tällaiseksi. Mä oon että mitä? Ei sitä voi, no ei. Tai sitten ihan vaan sellainen perusmasentava, kun tuottaja vaan sellainen, että en mä kyllä näe, että kuka tätä haluaisi katsoa. Mä oon niin, no musta kyllä joku varmaan haluaisi, en mä usko, ei tätä kannata tehdä. Mutta niin kuin, kokeile tehdä tämä johonkin teatteriin tai johonkin. Okei, joo.
ei tätä voi tehdä mihinkään teatteriin. Tämä nyt on ihan... Niin sitten päätyy tekemään ohjelmia, joita tilataan tavallaan, että sen sijaan, että kehittäisi ikään kuin omaa taiteellista jotain ambitiota, niin sitten päätyy niin kuin tekemään töitä, mihin on palkattu, mikä on hirveän kiva, että pääsee tekemään ikään kuin sitä omaa alaa, pääsee näyttelemään, pääsee ohjaamaan, pääsee kirjoittamaan, mutta sitten olisi joskus mahtavaa, että jotenkin tilattaisikin myös jotain sitä omaa juttua, että sitäkin saisi tehdä. Onko se, mitkä tyylilajit sulla on sitten mielessä, tiedätkö? Jos nytkin, niin. Niin, kun mä haluaisin tehdä komediaa, draamakomediaa, mä haluaisin tehdä maagista realismia, mä haluaisin tehdä siis, jos se on niin kuin tämmöisistä tyylilajeista tavallaan puhuu, mutta sitten mä haluaisin niitä tehdä justiinkin televisiosarjana, niin kuin komediasarjana, draamakomediasarjana. Tämmöisiä mä haluaisin tehdä. Mä silloin aamulla, aikaisemmin siis tämän keskustelun alussa, niin että kun sulla on, että kun tuntuu, että sulla on kaikki, niin oot sä tyytyväinen nyt elämääsi? Oon mä tosi tyytyväinen. Oon mä sillä lailla tyytyväinen kyllä, että mulla on sillä lailla jotenkin niin kuin mukavasti asiat ja pääsee tekemään kaikkia asioita ja on jotenkin sillä lailla. Musta tuntuu, että tällä alalla menestys on sitä, että saa pääsee tekemään juttuja. Niin mulla on jotenkin sellainen olo, että mä oon päässyt tekemään juttuja. Mä oon saanut jotenkin... Niin sillä lailla mä oon kyllä tosi iloinen ja tyytyväinen. Ja sitten mä oon saanut tehdä niin kauhean kivoja ja lahjakkaiden ihmisten kanssa, mikä on ollut jotenkin hirveän iso lahja. Musta on tosi, tosi kiva. Esimerkiksi tällä hetkellä nyt mä kirjoitan Joonas Nordman-showhun. Kirjoitan vitsejä ja musta Joonas on hirveän lahjakas ja mä oon päässyt hänen kanssaan näyttelemäänkin just näissä leppoissa, missä puhuit. Me ollaan näytelty noin Heinähatto ja Viltitossu elokuvat yhdessä ja Siskonperi se tietenkin näytelty yhdessä, niin hän on hirveän lahjakas ja taitava. Niin mikäs sellaisien ihmisten kanssa on tehdä töitä? Tai sitten aikanaan, sitähän ei enää tehdä sitä hyviä ja huonoja uutisia, mutta kyllä mä sitä niin kuin sanoin, että jos työkseen saa mennä, niin kuin, että sut laitetaan nätiksi ja sitten sä menet istumaan pöydän taakse ja sä pääset niin kuin, vitsailemaan Suomen hauskimpien ihmisten kanssa. Niin en mä niin kuin, tiedä, mitä siis, jengi maksaa, että ne pääsis baariin tekemään jotenkin niin kuin, jotain ton kaltaista. Sitten mä saan tehdä sitä työkseen, niin se on musta niin super ihmeellistä. Ja nyt on ollut vähän tylsää, kun enää ei ole sitä tavallaan. Ei ole päässyt mihinkään esittämään omia tyhmiä juttuja, että on vaan saanut kirjoittaa niitä ja toiset esittää niitä, mutta sekin on kyllä ihan kiva, että saa tehdä sen. Niin, ja myös niin kuin työn ulkopuolelta oletko elämässä tyytyväinen? Oon tyytyväinen, mulla on ihanat olosuhteet, elinolosuhteet ja lapset on kivoja ja terveitä ja kaikki hyvin. Living the dream. Living the dream, joo. Kuulostaapa koppavalta. Koppavalta? Suomessa on semmoinen, kello onni on, niin se onnen kätkekö. Pitäisi olla vaan sillä, että kyllä tässä nyt on aika vaikeita on ollut. Tässä saa työt on mennyt ja ei ole varmaan syksyllä, ei ole mitään töitä ja kaikki on huonosti. Niin pitäisi varmaan enemmän semmoista olla, mutta mun mielestä on, asiat on ihan... En mä tiedä. Mitä sä sanot? Elääkö sä unelmaa, Miska? Elän. Sä elät. Okei, amerikkalaista unelmaa. Siis sitä unelmaa, että mä saan olla täällä, kun mähän sain Suomessa tehdä töitä, mä olin sen 10 vuotta siellä, niin saan nytten kokeilla, että pääsisikö täällä samoihin hommiin. Niin. Niin se, että mä pystyn olemaan täällä ja sitä tavoittelemaan, niin tähän elämäntilanteeseen se tuntuu tosi jännältä ja silleen, niin kuin omanlaiselta unelmalta. Niin. Ja sitten kun nuo työluvat, niin nehän on tietyllä tavalla määräaikaisia ja tälleen. Niin, silleen, että mulla on se niin, toistaiseksi ainakin, niin musta on tosi kiva tavoitella tätä. Niin tämän hetken unelmaani elän. Ja kyllä mä olin aika ylpeydessä soikeena, kun suomalaisnäyttelijä oli Modern Family-sarjassa näyttelemässä. Mä sanoin, että Miska on mun tuttuja. Niin mä pääsin sinne, kyllä. Se oli ihmeellistä. Se oli ihmeellistä. Mä oon
kulkenut täällä vuodesta 2001 Amerikassa, niin. Eli 19 vuotta. Niin. Niin 18 vuotta kesti siihen, että pääsi Modern Familyn sanomaan muutaman repliikin ihan oikeille Foxin studioille. Niin, eikö se ole ihmeellistä? On. Ja sitten kun, se niin. Sit, kun unelmat menee niin äkkiä tavalla ohi, että oli ihan sillä, että oliko se tuo, tuossa kun se oli, tai että en mä tiedä, että tunnistatko sä tota noin, mutta on joskus sillä, että sitten jälkeenpäin voi muistella sitä, että ai se oli hienoa, mä pääsin sinne Foxin studiolle ja niin kuin näin, mutta sitten käytännössä, kun se on jotenkin semmoinen, että no sitten sä menit siihen ja sitten se tehtiin se homma ja se oli siinä ja se oli ohi. Joo, ja kun siihen liittyy jollain tavalla ne jännittäjä, kun siellä on tietysti jännittäjä tälleen, niin siellä ei välttämättä osaa siitä nauttia. Mutta siis itse asiassa mulle tuli VSOP mieleen siellä, kun se mun piti antaa joku kalaa sille toiselle näyttelijälle. Se ohjaaja oli, se oli naisohjaaja vielä, se tuli siihen oikein lämpimästi juttelemaan, että no niin, anna tuo kalaa tuolle henkilölle erilaisilla tavoilla. Ja sitten mun piti antaa kalaa eri tavoilla, niin kuin jossain improharjoituksessa tehdään, että tein sama asia useilla tavoilla tai jossain klovnikurssilla. Niin se oli jännä se, vaikka siellä oli 100 henkeä siellä studioilla ympärillä, niin sitten se ohjaaja ja mun ja sen toisen näyttelijän se kontakti oli hyvin samanlainen kuin ihan missä tahansa downshiftaajien kuvauksissa. Et siinä niin. Se hetken pieneni se maailma sellaiseksi, mitä me ollaan tehty vuosikymmeniä jo yhdessä. Niin. Joo. Niin se oli tosi jännä ja semmoinen pieni ja kaunis hetki. Niin, mutta siis sitähän täällä Amerikassa olo on, että sun pitää ensin päästä tänne, sitten pitää hoitaa, että sulla on työlupa ja sitten pitää olla agentti ja kaikki tiedot jossain casting roolitus nettisivuilla, että sitten se agentti saattaa jonain päivänä soittaa, että huomenna aamuna Modern Familyn koekuvauksiin pääsetkö, etsivät suomalaista. Niin se on niinku ihan hullu se vuosien työ, että niin kuin pääsee siihen tilanteeseen, että se puhelin saattaa joskus soida tolleen. Niin. Tai sitten se ei ikinä soittaa, se ei enää soi uudelleen. Ihmeellistä. Se on tämmöistä lottopeliä. Mutta sehän, mä oon huomannut, että edellytys tämä, että pystyy jotenkin elämään, että pitää olla oikeasti onnellinen ja niin kuin nauttia sitä päivittäistä elämästä, eikä siitä, että odottaa sitä puhelinsoittoa. Koska sitten susta tulee hullu ja sitten se näkyy koe-esiintymissä ja se näyttää tosi huonolta. Se epätoivo. Mä luulen, että se on justiinkin noin, että musta tuntuu jotenkin, niin kuin ihmisten pitäisi yleensäkin ottaa elää siinä hetkessä, mitä mun mielestä improvisaatiohan hyvin on ja pitäisi opettaa ikään kuin sitä, että se palkinto ei ole siinä, että sitten jonain päivänä mä pääsen, sitten mä oon onnellinen, kun mä saan tehdä sitä ja tätä ja tota, vaan että se onni on siinä päivän pienessä hetkessä. Niin. Tuo oli kauniisti sanottu tähän loppuun. Niin. Tämä oli kiva pieni hetki sun kanssa, Miska. Mä olen onnellinen siitä. Musta tuntuu, että musta tuntuu jotenkin sellaisella hölmöltä metodilta, mitä mä harrastan. Että mä koko ajan sanon että tämä on kivaa. Tämä on kivaa, mitä me nyt tehdään. Tämä on ihanaa olla sun kanssa siinä. Ja olipa tämä nyt hyvä hetki olla yhdessä tässä. Mutta musta tuntuu, että sitä kaiken maailman onnellisuusvalmentajatkin vouhottaa, että näin pitää tehdä. Nyt sä tajut, että mikään ei ole mennyt mihinkään. Halo? Halo. Joo, ei mä kuulen sua koko ajan, mun piti vaan laittaa virta, ettei toi loppu. Et, siis ihan samaa mieltä. Ja kun Niina, niin. Kun eihän meillä ole edes näin tämmöistä pitkää hetkeä yhdessä ikinä ollutkaan. Ei, meillä varmaan on ollut, mutta ollaan me improttu yhdessä ja muistaakseni me ollaan oltu mun kaupunkiasunnossa yhdessä harjoittelemassa kahden hengen improvisaatiota. Ai niin, me tehtiin sitäkin. Niin mä muistan. Ja sehän on itse asiassa semmoinen laji, mikä mua kiinnostaa eniten. Nyt siellä Netflixissä tuli, näitse kun ne tyypit teki semmoista. Ai se on Netflixissä? Siis muistan. Kato, kun Netflixissä tuli jenkit, Middle Ditch and Swartz, niin ne on tehnyt kato kahden hengen tämmöistä improa. Niin eli just sitä, mitä mekin harjoiteltiin. Ja Niina, mä haluaisin, että eiköhän me päästä sitä tekemästä, kun mä tulen taas Suomeen. Voisiko se, ainakin sitten musta me tehdään sitä. Niin. Musta se olisi tosi kiva. Laita mulle se linkki siitä ohjelmasta, jos törmäät siihen. Niin sitten mä löydän sen. Mäkään en ole vielä kattonut sitä, mutta se on just sellaista, mistä okei. Mitä? Nyt me katsotaan sen ja sitten me kopioidaan se ja tehdään se sen. Hauska, kun tässä on tämä viive, niin puhun. Siis
minähän en ole sitä katsonut, mutta se vaikuttaa juuri sellaiselta, mitä silloin harjoiteltiin ja kokeiltiin. Mutta musta olisi ihan ihana tehdä sitä sun kanssa. Ja Niina, siis kun sä sanoit tuosta, että tärkeä sanoa, että kun on hyvä hetki, niin mä oon ihan samaa mieltä. Ja musta on ihana, että sä oot ruvennut sellaista tekemään. Hyvä. Mitä ihmiset reagoi siihen sitten? Ei sitä, en mä sitä omaa siis kokeilusta, siis lähinnä parisuhteessa, mä oon kokeillut sen mun miesystävän kanssa, että tää oli tosi ihanaa, tää oli tosi kivaa, tää tuntui tosi hyvältä. Eikö tavallaan, siis niin kuin, että ihan kaikesta maailmasta niin kuin antaa sitä semmoista niin kuin positiivista palautetta ja jotenkin semmoinen, että havainnut sitä, että mä olen niin kuin onnellinen, musta tuntuu hyvältä nyt, tää on kivaa. Tuo kuulostaa musta hyvältä ja tärkeältä. Mm-hmm. Niin munkin mielestä. Mutta nyt no niin, Miska, hei, mulla pyörii tuossa lapset tuolla jotenkin levottomana. Mun täytyy laittaa niille nyt ruokaa kelloon kuule 9:40, niin alkaa olla illallisen aika. Kyllä. Hei Niina, musta tää oli tosi ihanaa ja mukavaa sun kanssa näin. Mustakin oli tosi mukavaa sun kanssa. Toivottavasti sä saat tästä jotain leikattua, mikä on susta kivaa. Mä luulen, että mä käytän toivottavasti jopa kaiken. Nonni. Kiitoksia. Hei, improvisoidaan pian yhdessä. Improvisoidaan pian yhdessä. Ja kiitos, kun kuuntelit With Miska podcastin. Siinä oli Niina Lahtinen. Mahtavaa. Ja saatiin Riihimäen tunnelmia tähän. Elikkä tämä podcasti löytyy vaikka mistä Spotifysta, Apples podcasteista. Laittaa ihan vaan nettiin With Miska, niin sit voi... Mikä se on? Subscribe, eli voi tilata sen podcastin näistä kaikista jutuista. Ja pikkuhiljaa jaksoja siirtyy myös YouTubeen. Siellä on jo David Deeria ja Jaakko Mannista, ja se löytyy niin kuin With Miska Episodes ja With Miska Clips. Niin tälleen teknologia edistyy, niin mennään eteenpäin maailmassa. Kiitos, kun kuuntelit Ei muuta kuin jatketaan. Lisää on tulossa.